tervetuloa seuraamaan mun viimeistä liveä NHL 26. Ja tää lopetetaan toivottavasti tyylillä. Nyt mennään Team Pohjoismaiden franchisea, viimeinen kausi. GM Tammenpää on feilannut totaalisesti. Ehkä niinku heikointa suorittamista mun uralla tähän asti. GM-nä 9 kautta, kerran playoffeihin. Mut nyt tästä suoraan alkaa 10 ja viimeinen kausi. Se on kaikki tai ei mitään. Mutta ennen kuin aloitetaan, tämä live-yhteistyökumppanina toimii Ense eSports, Logitech G, jonka kuulokkeet mä oon käyttänyt pitkään. Mun sisällössä messissä myös Power, jonka Septerssä ja PC mulla on käytössä. Mukana myös Red Bull, se mini-jääkaappi komeille. Red Bull antaa sivet. Mukana myös HB Promotion, jota kautta mun merchi pyörii. Mun merchi sekä kaikki liven yhteistyökumppaneiden tarjoukset löydät tuolta deskistä. Ja eiköhän mennä. Ootteko te valmiit? Ootteko te valmiit? Se on kaikki tai ei mitään. Jos ei tule kannua tällä kaudella, mä ostan Ruotsin pelipaidan. Siitä mä oon puhunut teille jo aikaisemmin. Mutta nyt Pasi Heino, tullut viime jaksossa sisään. Aivan käsittämättömän isot odotukset. Viime kauden lopussa, vikat 20 peliä, me voitettiin niistä ehkä 15. Siis oli ihan käsittämätön voittoputki siinä kauden lopussa. Taisi olla enemmänkin kuin 15 voittoa. Tässä on joukkue nyt 10 ja viimeiselle kaudelle lähettäessä. Ehkä me tehdään jotain muutoksia vielä, mutta palataan siihen kohta. Moro chatti, mitä kaikille kuuluu. Kiva nähdä teitä tässä livessä. Homman nimihän on se, että meillä on aika tommonen tasapaksu hyökkäys. Meillä puuttuu vähän ne starat. Pasi Heino on meidän huippupotentiaali pelaaja, johon me treidattiin meidän franchise-centeri Kovanakki viime kaudella. Pasista odotetaan nyt uransa parasta kautta. Tarvitaan piste per peli sentteri, jos me halutaan voittaa Stanley Cup. Meillä on Elias Pettersson Raymond. Pelannut monta kautta nyt tässä joukkueessa. Molemmat pelannut se noin 5 kautta. Ja kummallakaan niin ei ole mennyt ihan nappiin. 70-60 pistettä Raymondilla. Pitäisi olla parempaa ykköskentässä. Pettersson parhaimmillaan ollut se piste per peli. 2 ekaa kautta oli piste per pelipelaaja viime kaudella 59 pistettä. Petterssonistakin tarvitaan nyt uransa parasta kautta 35-vuotiaana. Meillä on Maselli, Lundell, Helenius, joka on -1 kakkoskenttä, mutta me palataan tähän ihan kohta. Hermansson, Hintsi, joka tuli just free agentista kesällä, ja sitten Lekkerimäki. Meillä on nyt niinku todella kokenut jengi rupeaa olemaan, mutta sitten meillä on muutama vähän nuorempi pelaaja, just Pasi Heino. Helenius on 28. 28 on vielä nuori, mä itse 27, mä tiedän. Barkov, Magnus Carlsson on 23. Mä sanoin viime jaksossa, että tää on se Shakin maailmanmestarin nimi, mutta se oli Carlsen, joten pahoittelut Magnus Carlsenille. Ja sitten meillä on paljon kokemusta. Meillä on Barkov 39, just Hintsi 37, Pettersson oli 35. Ja pakistohan on tämän joukkueen se priiman jalokivi. Ja pakistohan meillä on viime kaudet ollut liigan parasta, varsinkin silleen, kuinka vähän maaleja me päästetään. Alright. Puolustuksessa hyökkäyspäässä voisi olla parempi, mutta puolustuspäässä varsinkin, niin tämä pakisto on ollut ihan erinomainen. Maalivahti on kysymysmerkki Emil Vinni, mutta molemmat 2 kautta, mitä Vinni on pelannut täällä, 9% ja 9-1-3. Kokko pelannut kanssa hyvin. Joten tällä joukkueella me lähdetään kauteen. Ja mä simuloin jo ton free agent tai tän näiden treenipelejä yli, koska mä haluan aloittaa heti simuloinnin ja mä haluan nähdä, miten tää tiimi ihan ilman muutoksia nyt pärjää. Ja sitten meillä on 1 iso trade-assetti tälle vuodelle. Mut joo, meillä on siis tää Hörnqvisti. Mikäs tää etunimi oli? Mats Hörnqvist, 18-vuotias eliittipotentiaalin pelaaja. Ja siis tähän ei mahdu kokoonpanoa tällä hetkellä. 75 overall, niin me tarvitaan tosta jotain. Me tarvitaan tosta joku rosteripelaaja. Sillä on enemmän trade-arvoa kuin Lundellilla, Piiparisella, Petterssonilla, Hermanssonilla, Lekkerimäellä. Niin me tarvitaan siihen joku. Mä menin katsoessa selattavia vaihtopelaajia, niin täällä ei ollut ketään semmoista, johon mä voisin vaihtaa se heti. Lukas Pettersson oli ehkä ainoa, mitä mä katoin, mutta 28-vuotias 83 overall. Mä luulen, että me saataisiin joku parempi äijä tästä takaisin, mutta tää on kyllä toisaalta tehnyt pisteitäkin. Mutta mä haluan nähdä eka, miten toi jengi suorittaa. Ihmiset voi huonosti. No näköjään. Näköjään, mutta ei anneta se häiritä meininkiä. Alright, sitten.
Joo, mä haluaisin mennä juttelemaan mun kakkoskentältä, koska tosiaan kakkoskenttä on -1. Ja tää on muutenkin nyt viimeinen kausi. Mä yleensä oon sanonut franchiseissa, että mä en niinku juttele liikaa noille pelaajille, että niillä pysyy että pysyy näiden liveen tempo niin kuin hyvänä ja päästään nopeasti kausia eteenpäin. Nyt on viimeinen kausi, NHL 26 viimeinen live, niin mä menen juttelemaan esimerkiksi Konsta Heleniukselle. Itse asiassa ei pysty jutella. Hetkinen. Tosta. Pelaaminen kaukalossa. Eikö tässä ole se kemia? Paikka. Ei pysty. Okei. Mitä ihmettä? Miksi mä en pysty Konstalle juttelemaan siitä, että se sopisi paremmin tähän pelityyliin, eikö niin? Otetaan Anton Lundell tästä näin. Pelaaminen kaukalossa. Pystyykö Lundellille? No niin, Lundellille pystyy. Mitä toi lagaa, että mä en pystynyt tuolla Heleniuksella? Vai menikö mulla vaan ohi se Lundell tossa ja sitten Matias Maselli. Osaako Maselli? Maselli nyt on ehkä vähän liian isossa roolissa tuossa kakkoskentässä, mutta meillä on kuitenkin aika syvä kakkos- ja kolmoskenttä, niin mä luulen, että Maselli parhaassa tapauksessa näissä simulaatioissa pystyy kyllä tekemään se 50-60 pistettä. Noniin, hyvä. Maselli pystyy sopittamaan kakkoskentän dynamiikkaan, niin otetaan toi. Sä oot kuukaudessa kysynyt sieltä jo. Okei. No en kyllä mielestäni ole, mutta ilmeisesti olen. Mutta joo, täällä on Helenius, Lundell, Maselli 000, eli me saatiin nyt nollaan toi kemia. Mutta joo, sit meillä on 4 sentteriä nyt neloskentässä. Mä oikein tykkään tosta, mutta meillä ei oikein mikään toiminut tässä franchisessa, niin mä nyt oon valmis testata tota 4 sentterin neloskenttääkin. Ainakin on puolustava kenttä, jos ei muuta. Ja ykkösyyve Heino, Pettersson, Raymond, Sandi Pelikka, Lekkerimäki. Otetaan siitä vasen puolustaja. Kukas me laitetaan tähän YVlle Pellikan kanssa? Laitetaanko Helenius? Olisiko Helenius ykkösyyvällä? Mulle Konsta voisi olla hyvä, saa +5 tohon. Meillä on paljon raitteja tässä näin. Lefti. Meillä on 3 raittia YVllä. No, antaa olla. Alakolmio pyörii raiteilla, ei se. Barkov YVllä, toi on aika mielenkiintoinen valinta. Kakkosyyvällä sitten. Mä laitan Heleniuksen tilalle Masellin. Eikö niin, otetaan Maselli tähän näin. Siitä sitten on Barkovi, joo otetaan Barkovi. Barkov on liian vanha. Nyt Barkovin pitää väistyä, jonkun mun pitää ottaa tätä YV-vastuuta. Jos tää joukko ei voita, niin mä räjähdän. Ai! Might-chatilla kesä mennyt. Benkku, iso kiitos 5 kuukauden jäsenyydestä. Come on, Benkku. Edvinsson, Hermansson. Pidetään toi. Edvinsson nyt ei ole mikään paras YV-pakki, mutta kuitenkin sen rooli on kiekollinen pakki, niin mennään sillä. No niin, chatti, on aika. Viimeisen kauden startti. Kuinka monta peliä tää joukkoja voittaa runkosarjassa? Päästäänkö playoffeihin? Lundell on varakappu, Pasi Heino, numero 34, Pirkka Matthews on kapteeni ja Axel Sandi Pellikka on toinen varakapu. Kuinka monta peliä tää joukkue voittaa runkosarjassa? Mä otan tähän, että kuka pääsee. Päästäänkö poffeihin? Näin. Joo vai ei? Siellä on kysely chatissa, katsotaan mitä jengi sanoo. 38, 44, 30 voittoa, 46, 48. Hyvin laitatte 40, 50, 67. Olisi hienoa. Pikku Six Seven sieltä. 26 ei poffei. 26! Huhhuh. Toi Hörkvisti, mikä mulla oli? Te näitte, se prospekti. Paljon vaihtoarvoa. Jos alkukaudesta näyttää, että me ei päästä playoffeihin, niin sit mä oon valmis tekemään ison movin heti. Mutta se on ehkä mulla ideana pitää sitä Hörkvistia siihen asti, että mä näen vähän, että mikä tässä joukkueessa on vialla ja mä pystyn sit sillä korjaamaan sillä Hörkvistillä enemmän niitä vikoja. Me aloitetaan kausi heti 2 tappiolla. Ei, 3 häviöä putkeen. Ei voi kausi. Okei, no nyt voitettiin peli. Seuraavan kerran, kun hävitään 2 peliä putkeen, niin ei voi kausi alkaa heti 3 tappiolla. Toi nyt kertoo tosi huonoa kyllä meidän joukkueesta. Columbus. Hyvä. Columbuksesta tuli voitto. No niin, voittoi nyt tappioputken jälkeen. No sieltä tuli 2 häviöputkea. 2 voittoa, 5 häviöä kauden alkuun. Tällä kaudella mä oon valmis reagoimaan nopeasti. Tää on viimeinen kausi. NHL 26 viimeinen live, niin me ei jäädä nyt kattelee meidän niinku taka-alalta tätä meininkiä. Piiparinen -4, Barkov -3. Heti näkee, että neloskenttä ei toimi. Ne on miinuksella. Että ehkä se 3 sentteri ykkösessä ei toimi. Pettersson 9 pistettä, ykköskenttä, Pasi Heinokin piste per peli, Raymondi, ne pelaa hyvin. Katsotaan nyt, tarvit kunnon maalivahdi, se voi olla. Katsotaan 7 pelin jälkeen. Mikä täällä on tilalle? Maalivahdit, Vinni ja Kokko, ei saa kauhean hyvin nyt kiekkoa kiinni. Mut ei mitään. Juteltiin puoliripari Fredikaan vaan sun franchisesta. Toi on kova juttu, mihin päätöksiin tulitte.
Toi eilinen jäsenlive näkyy vähän muillekin. Joo, se oli erikoinen. Meni oli vähän väärät asetukset, kun laitoin liveen, mutta ei ole tässä häiritä. Mut hei, nyt tarvitaan kyllä. Selataan vaihdettavia pelaajia nyt. Onks täällä... Mä katoin näin ennen kuin mä aloitin liven. Täällä ei kyllä ollut David Pasternak, mutta se on tsekkiläinen. Se ei ole valitettavasti ei pääse Pohjoismaihin. Mä en tiedä, pitäisikö toi Pettersson ottaa tuolta. 83. Vlasikki, Graffi. No tää oli itse asiassa vähän muuttunut nyt. Ohgreeni. Oisko siihen? Ruotsalainen. Sentteri. Meillä on kyllä näitä senttereitä aika paljon, mutta silloin se ei muuten halua tulla tänne. Silloin toi Modified No Move Crossi. 30 joukkueet, mihin ei vaihtoa ja me ollaan yksi niistä. Täällä olisi kanssa Colin Graffi, se on jenkki. Ei löydy Pohjoismaista se mies. Vollanski, Tysoni, Kanukki, yes. Sitten Samuelson, Askarov, Glenni. Tässä olisi maalivahti. Olisiko tää sattumalta? No se on jenkki. Ja vähän alkukauden pelusteella, tiedätkö se 2 voittoa ekaan 7 peliin, niin mä oon valmis kyllä reagoimaan melkein jo toi jälkeen. Mä oon nähnyt liikaa näitä huonoja startteja tämän franchisein aikana, että mä jäisin nyt katteleen. Lundqvistihan oli meillä tässä franchisessa jo aiemmin, mutta en mä nyt ehkä siihen lähde takaisin. Musta tuntuu, että tarvitaan enemmän hyökkäystä kuin puolustusta edelleen. Siinä on meidän ongelma ja siihen meidän pitää panostaa. Nordmark pelirakentaja, Markus Nordmark, ruotsalainen, 8 millin cap hitillä. Aika iso cap hitti kyllä. Se on tehnyt 0+0 tällä kaudella 6 peliä, ei ole mitään asiaa tänne. Zetterlund voisi olla 35-vuotias, pelasi ekat kaudet täällä. Mä otan sen vaan 4. Teki itse asiassa hyviä pisteetkin täällä parhaimmillaan. Otetaan seuralegenda Zetterlundi, niin ihan vaan 4. Me päästään niistä senttereistä eroon ja otetaan laituri vaan tilalle. Eikö niin? Tää pitäisi onnistua aika helposti, me vaihdetaan yksi meidän 4. Vaikka toi Begreeni, 81, 34-vuotias. Me vaihdetaan 81 laituri käytännössä niin kuin 81 sentteri, 81 laituri. Mä otan täältä jonkun pikin päälle, koska vähän enemmän vaihtoarvoa tuolla Begreenillä. Meneekö läpi? Se menee läpi. Noniin, loistava. Sieltä ensimmäinen trade tähän jaksoon. Pasi kantaa joukkojen playoffeihin. Toivotaan. Noniin, mennään kattoo. Täällä olisi toi Pettersson kanssa. Tääkin parantaisi kyllä meidän noita alakenttiä. Lukas Pettersson. Mä mietin, että pitäisikö mun iskeä tähän kiinni. Viime kaudella kuitenkin 46 pistettä ja 47. Me saatais se saman tien. Onko toi meidän eliittiprospekti kuitenkaan semmonen pelaaja, että me saatais jotain ihan superpelaajaa sillä? Ei välttämättä nimittäin ole. Niin mä luulen, että meidän pitää ehkä enemmän lähteä noitten syvyyksien kautta. Nick Robertson, Matthew Tkachuk. Joo, me ollaan nyt kaikki katsottu läpi. Mä menen kattoo Anaheimiin. Mitä mieltä chatti on? Apulaisgiemat on Petterssonista. Saatais toinen Pettersson sisäjoukkueeseen. Musta ei kyllä varmaan FC:tä pelaamaan. Mutta never say never, never say never. Alright. Noniin, tarvitaan... Mä saisin se Hörqvistin tähän suoraan. Nyt oikeesti äijät. Näin se vaan. Ai! Perkele! Kamo. Poitsulat iso kiitos 1 eurosta. Kamo. Mut joo, me saatais Hörqvistillä, no Pettersson aivan instana, mut me saatais tähän katsoa jotain muutakin. Me nyt yritetään ankoista tehdä joku semmonen fiksu diili, millä me parannetaan joukkuetta. Ihan semmosia pikkuhakuja. Eli kokonaisuus ja... Katsotaan, olisiko täällä ketään pohjoismaalaista pelaajaa vai onko ankat mennyt enemmän Pohjois-Amerikka edellä? Täällä on Mans Jonsprantti, pelirakentaja, reservi. No tässäkin voisi olla ehkä 4. joku ekstra äijä, mutta ei kuitenkaan ihan tarpeeksi. Johansson olisi pakki. Ne haluaisi kyllä luopua tosta. Mä mietin, että tää iso, siis eliittiprospekti. Tämähän olisi ihan loistava tää franchise, jos tää kestäisi vielä jatkossakin vähän lisää, mutta kun ei tää vaan kestä. Tai kun ei tää franchise nyt loppuu tähän kauteen, me saatais talttaa Lukas Pettersson. Tekee kuitenkin hyviä tehoja. Ja me tarvitaan vaan lisää NHL-tason pelaajia sinne alakenttiin. Alakentät ei toimi. Päästäisikö me jonkun 4. pelaajan? Paljon Barkovi tiedäs. Barkovi ei kyllä niin silloin vaan millin pahvi. Et ei siinä nyt sen puoleen. Et saa kun liikaa palkkaa tiimistä. Niin, mutta me voidaan kyllä kiinnittää se. Hörqvist Pettersson. Me otetaan Petterssonista pari miltsiä pois.
Olisi kiva nähdä joskus kimattiin kästi jaksossa. Hei, mutta nyt on oma kästi. Ei tarvii mennä muihin. Kamo, tänään tuli muuten uusi jakso. Parkkilataan webää, tässä olette käydä katsomassa. Mä otan kakkoskierroksen tästä Anaheimista ja Petterssonista. Niin sit mulla on kakkonen kanssa käyttää sitten trade deadlinella. Eli mä otan nyt Petterssonin ja kakkosen. Mä saan heti NHL-pelaaja ja joukkoja voittaa enemmän. Mä vaihan meidän eliittipotentiaalin pelaaja. Ei ole mikään paras trade. Vaihtoarvo aika tasan. Ja sitten me saadaan kakkoskierroksen varaus vielä myöhemmin tällä kaudella vaihettavaksi. Ja se on, no se menee läpi saman tien. Ne halusi sen elittiprospektin sieltä. Ja me saatiin yksi NHL-pelaaja lisää. Okei, meillä pitäisi olla nyt parempi joukkue. Mennään katsomaan. Pieniä muutoksia. Ei mitään isoa, mutta kyllä toi Pettersson, Zetterlund auttaa meidän rooleen joukkueeseen ja auttaa meitä voittamaan pelejä. Eli Pettersson tonne laitaan. Ykköskenttähän oli ollut hyvä. Kakkoskenttää, ehkä mä annan vähän enemmän aikaa, ja nyt kolmoskenttähän paranee, tai neloskenttä. Mihin me laitetaan Petterssoni? Roope Hintsi, kolmoskenttä itse asiassa pelannut ihan hyvin, ei muuteta kolmoskenttää vielä. Eli, no Lekkerimäki voi pelaa nelosessa. Mä laitan Petterssoni tuohon kolmoseen, Hintsi voi mennä laitaa. Joo, molemmilla on 85 aloitukset, toi on hyvä. Lekkerimäki menee sitten neloseen, ja Zetterlundin ja Lekkerimän kanssa. Noniin, nelosetkin tuli parempi. Hyviä muutoksia joukkueeseen. Kyllä mä sanoisin, että toi on aika jees. Ja sit simuloidaan vähän enemmän. Mikä ihme siinä on, kun ei saa mitään tradeja läpi tossa franchisessa, kun bottigian pyytää aina ihan kauheana noista pelaajista. Niin ei tää GM-homma on niin helppoa, miltä se näyttää. Jengi sanoo, että GM Pesonen, mutta kyllä niille, varsinkin vaikea kun on vaihtotaso, niin pitää niille antaakin, jos haluaa pärjää. Haluaa niin voittaa. Tai saada pelaajia vaihdettua. Okei, 4, 5 ja 2. Mennään vähän lisää vielä. Mikit pöytään kiinni. Sitten ei kuulisi kukaan mitään podcastia. Tarvitsisi uudet mikit sitten. Se maalivahti pitäisi hommaa. Luuletteko? Tarvitaanko me chatti veskari? 7, 7 ja 2. Aika tämmönen keskinkertainen startti kaudella. Nyt voitettiin enemmän pelejä heti ton Pettersson tradein jälkeen. Ei ole kyllä mitään Petrokista. Eiköhän ne ole B-liigas ensi kaudella. Seattle. Ja Torontosta voitto. 10, 8 ja 3. Okei, me pelataan nyt vähän paremmin. Simuloidaan vähän lisää vielä. Me ollaan kuitenkin, mä en edes katso sarjataulukkoa vielä. Kunhan me voitetaan enemmän pelejä kuin hävitään. Niin se on kaikki, mitä mun pitää tietää tässä vaiheessa. Mä en halua nyt ylimääräistä stressiä mun viimeiselle kaudelle. Me ollaan sen. Me ollaan ihan saatanan sen tän kausi. Me ollaan valmiit. Me otetaan tätä lähdö. Bring something on the table. Me tarvitaan toiset playoffit tähän franchiseen. Sieltä on tullut muutama voitto lisää. Hyvä boys, hyvä. Lisää vaan. Pari peliä vielä simuloidaan. Otetaan taas se, että kun me hävitään 2 peliä putkeen, niin sitten mennään paussille. 15, 10 ja 3. Hyvä rekordi. San Jose ja Seattle. Nyt tulee voittoja. 17, 10 ja 3. Mä luulen, että toi Pettersson haku neloskentän uusiminen, Zetterlund sinne, niin ne oli hyviä muutoksia. Sieltä Capsi no niin, ja nyt rupeaa tulee hei voitto. 19, 11 ja 3. Nyt tuli 2 häviöputkea, itse asiassa 3 häviöputkea, otetaan tuohon paussiin. Valmentajat kussu kaikki kaudet, vaikuttaa tosi paljon huonot coachit. No mä itse asiassa just ennen liveä, niin vähän tutkin näitä valmentajia. Mä oon silleen ainakin eri mieltä tämän kauden osalta, että kattokaa meidän valmentajia, palkkaa henkilökuntaa, kattokaa mikä meillä on tilanne täällä. Nyt ei muuta. Meni väärään paikkaan. Täältähän löytyy nämä valmentajat. Niin tsiikatkaa nyt. A miinus B ja B. Mä laitoin meidän parhaan AHL-coachinkin veska-coachiksi tälle kaudelle. Meillä on niinku, coachia pitäisi olla. Coachia pitäisi nyt olla kyllä kunnossa. Ei sen puoleen. Noniin, katsotaan vähän missä mennään sarjataulukossa. Elias Pettersson on pelannut muuten loistavaa alkukauden, terve. Tyynemeren divisioonassa. Me ei olla muuten playoff-paikalla. On kovaa tasoinen tää Tyynemeren divisioona. Se on ollut tämän koko sarjan. Mehän oltais monta kertaa idässä päästy playoffeihin, mutta lännessä ei tämän sarjan aikana. Mutta me ollaan tasapisteessä playoff-paikasta. Et ei ole mitään hätää. Me ollaan kuitenkin hyvin tossa viime aikoina voittu pelejä. Ja koko liigassa me ollaan siis me ollaan koko liigassa 9, miettikää. Ja me ei olla meidän divisioonassa top 3. Mut pienet on erot vielä. Riittääkö tää jengi sun mielestä kuppiin? Vikakausi nyt Allin ja johonkin isompaa kalaa. Niin no siis, meillä ei ole vaan assetteja. Tässä on nyt kaikki, mitä meidän jengillä ollaan saatu. Että meillä on se kakkoskerroksen varaus, joka me just saatiin Anaheimista. Sillä voitaisiin saada jotain lisää, jotain täsmähakuja lisää. Meillä on pari prospektia vielä, jolle ei kuitenkaan ihan hirveästi trade-arvoa. Ehkä mä voisin jotain yksittäistä pelaajaa yrittää vaihtaa, mutta tällä hetkellä kattokaa joukkuetta. Plus-miinuksella on plussalla nyt kaikki. Tää on hyvä merkki.
Pettersson, no tää Lukas Pettersson, joka hommattiin on -3. Hakans on -4, Carson -2, Liljegrenkin on -3. Vinni. Siis Vinni torjuu hyvin. Te puhutte paljon siitä veskarista, mutta kattokaa, se on 91,5 plus miinus ollut joka kausi. Paistojen keskiarvo siinä 8,6-8,8. Vinni on ollut hyvä veskari. Onko riittävä Stanley Cupia? Siitä en kyllä sano. Enkä sano nyt, että veskaria ei missään vaiheessa hommata, mutta ainakaan tällä hetkellä mä luulen, että me tullaan mennä tuolle Vinnillä, mutta katsotaan. Mitkä mietteet Pasista? Pasilla oli mitä? 28, Vinnin muuten 0 peli tuolta heti. Pasilla oli 28 pistet 35 peliä. Pelaa uransa parasta kautta, mutta tarvitaan enemmän Pasilta. Pasin pitää olla se selkeä ykkössentteri tälle joukkueelle. Nyt muuten hävittiin 3 peliä putkeen, mutta sieltä Minnestasta taas 7-1 voitto. Mä olisin vähän tasaisemmin nyt noita voittoja. Me halutaan selkeästi sinne playoff-paikalle. Ei nyt mitään epätasaisuutta. Nyt tuli 3 ottelun voittoputki, toi on hyvä. Nyt tuli häviö, ja sitten häviön jälkeen pitäisi hakea niitä voittoja taas. Buffalo ja just näin. Keskimäärin 2 voittoa, 1 häviö. Niin se on loistava jengin merkki. Sitä mä koko aika puhun. 2 voittoa, 1 häviö. Ja nyt voitettiin 4 peliä putkeen, hei. Me oltiin meidän divaris 3. Nyt näyttää hyvältä. 1-0 häviö Floridalle Rangers, Dallas. Mennään kausi kovaa tahtia. Mutta me voitetaan toisaalta pelejä. Niin kauan kuin me voitetaan pelejä, me ei tarvii nyt tehdä muuta. Kunhan me ollaan playoff-paikalla, se riittää. Playoffeihin on pakko päästä. Carolina, Nashville, 2 häviöä putkeen. Mutta sit voitettiin taas Tampa. Ai että, nyt otetaan paussi hetkeksi. Pitää tietää, missä mennään. Ei ole Fopsista mitään ämpää, siellä on jengi kysynyt. Kattokaa, siis me ollaan tehtyjen maalien keskiarvossa liigan toisena ja päästetyissä 4. Tehdyissä toisena ja päästetyissä 4. Miten meidän rekordi ei ole tämän parempi? Alivoima voisi olla parempi ja ylivoima voisi olla parempi. Pitäisikö erikoistilanteita nyt muuttaa? Mutta 5-5 peli toimii erinomaisesti niin tilastoilta. Edmonton, siis me ollaan nyt 3. meidän divisioonassa aika selkeästi. Nyt näyttää hyvältä. Me ollaan saatu pientä eroa tuohon playoff-viivaan. Ja koko lännessä me ollaan 4. Hyvä. Me ollaan 8 pistettä playoffien sisällä. Vähän oli pelejä enemmän, mutta hyvä on tilanne. Tervetuloa kaikille, jos just tulitte. Tässä on kokoonpano, Pohjoismaiden viimeinen kausi. Roope Hintz on pudonnut overallilla. Kyllä mä tiedän, tää on se viimeinen. Vähän tulisi mieli, että jotain ekstraa tähän voisi hommata, mutta tällä hetkellä me voitetaan pelejä. Meillä on maaleissa ja päästetyt maaleissa kaikki oli hyvin, niin en mä nyt... Siis ihan hyvältä vaikuttaa, mutta mä laitan Heleniuksen tähän näin. Itse asiassa menikö mun YVt, mitä mä tein tuossa alkujaksosta, niin ne taisi muuten mennä uusiksi, kun mä hommasin sen... Niin ne meni muuten uusiksi, kun mä hommasin sen Petterssonin, niin menikin. Hintsi 2 YV. Ei me voida peluttaa Barkovia 79 overallia YVllä. Toi on kyllä surkeata. Meidän pitää laittaa Anton Lundell ylivoimalle ehdottomasti. Mä katon kovanakin tehot kauden jälkeen sitten. Eli Edvinsson, Hermansson, Hintsi voi mennä tonne oikealle Lundellin kanssa. Lundell hyvä maalieduspelaaja. Onko Hintsi nyt meidän lefti niinku sniperi tuolla? Laitaanko Maselli? Maselli on aika hyvä tonne YVlle. Mä laitan ehkä Hermansson on maalitykki. No sit me ei tarvita ehkä toista Edvinsson. Pidetään noin sama. Vaihti vähän YV-pelaajia. Sitten AV:lla Lundell, Pettersson, Josefsson, Edvinsson. Näyttää muuten ihan erinomaiselta. En ole kyllä vaihtamassa. Barkovi halutaan AV:lle. No joo, Barkov. Vaikka on vanha ikä, niin kyllä se nyt silti AV:lla varmasti suorittaa. Mä laitan siihen ehkä kuitenkin jonkun muun. Mä laitan Pasi Heinon jopa tohon Barkovin kanssa. Nuori ja vanha joukkueen niinku starva. Mitä se meni vaihtovahingossa tonne pakkiin? Okei. Heino, Barkov ja sitten pakkiin, niin mä laitan Hakanssoni. Hakansson on hyvä AV-pakki Saddi Pellikan kanssa. Noin. Itse asiassa tää on -2 tää kenttä. No ei oo kyllä sitten. Ei oo kyllä, sit me ei laiteta tätä. Kuka meillä oli toinen pakki? Piiparinen. Piiparinen menee tänne. Onko sekin? No se on -1, se on ehkä pikkasen parempi. Sitten Pasi Zetterlundi. Laitetaanko me tähän AV:lle? Mä laitan... Ketäs me laitetaan tähän? Meillä on vieläkin toi Barkovi, mutta se pelasi toisessa YVS. Mä laitan Petterssonin. Mä laitan mun parhaita pelaajia vaan kylmän viilestä tänne AV:lle, koska tää pitää olla parempi nämä meidän erikoistilanteet. Kyllä. Nyt ei plus-minus-kemiat ei ole kauhean hyvät, mutta meidän AV kuitenkaan ei ollut niin hyvä, niin noilla mennään. Lisää formulaa tulee huomenna.
Noniin, ja jatketaan vähän. Meillä on hyvä tilanne. Nyt ei mitään tappioputkea ennen trade deadline, niin hyvä tulee. Katsotaan, miten meidän... Nyt kun mä muutin erikoistilanteet vähän, että miten toi vaikuttaa. Onko toi miinuskemia liikaa? Mun pitää pitää tarkalla silmällä tota. Vähän vaikutti, että meillä ei ollut niin hyviä AB-pelaajia. Ainakaan ei luonnostaan tullut semmoista fiilistä, että nyt niin kuin montaa... Sinne olisi kauhean montaa semmoista luontaista valintaa. Nyt on 3 peliä hävitty putkeen. Okei, mutta sitten voitettiin 2 peliä putkeen. Mä olin jo paussaamassa simulaatio. Mutta heti menee vähän enemmän maaleja, kun me vaihdettiin. Oliko jopa huonoja muutoksia, noin mun kenttämuutokset. Rangers, okei, no mutta nyt voitettiin taas 3 peliä putkeen. Ei hätää. Edmonton seuraavaksi. Voitetaanko Edmonton? Häviö tuli. Ämpät Espanja voitti World Cupin. Nyt Oikein jengi voitti. Joka ikinä No niin, yksi peli ennen trade deadline, Vegasin. Ja Vegas voitetaan 1-0. Mikä POD-ikoni kannattaa ottaa naurahtava hymiö? Ja D-Tomppa, iso kiitos 2,50 €. Mä en ole edes tutkinut niitä pre-order-ikoneita. Joku sanoi, että se oli Modano, niin varmaan se, mutta palataan tähän NHL 27 sitten. Eihän niitä päätöksiä vielä pidä tehdä. Jos huttia pelaatte ensi NRissä. Noniin, trade deadlineilla 20 peliä kautta jäljellä. Tältä näyttää joukkueen pisteet tasaisen varmasti. Hermanssonkin kolmoskentässä 42 pistettä, terve. Pettersson vajaa piste per peli. Raymond 10 pistettä alle piste per peli. Pasi Heino, ykköskentä huippusniper. Me tarvitaan Pasilta enemmän, mutta Pasin avulla me voitetaan pelejä, niin mä en nyt halua olla liian kriittinen Pasia kohtaan. Kovanakkikin sai pelattua meidät vaan kerran kuitenkin playoffeihin. Roope Hintz, Maselli, Pettersson, kaikki on plussalla. Markovkin 26 pistettä neloskentässä. Markov on ollut erinomainen nelosessa. Toisaalta sillä oli sitä YV-aikaakin tosi paljon. Piiparinen plus 15. Kukaan pelaaja mun rosterista tällä hetkellä ei oo miinuksella. Ja Emil Vinni, 92%. Kyllä mä sanon, että tää veskaripeli on vaan riitettävä. Siis 92%, mä tiedän, että se overall on pieni, mutta kun se overall vähän kusettaa tässä pelissä aina. Jos joku pelaaja suorittaa, niin se pitää vaan laittaa sinne askiin. Meillä on ollut parempiakin jengejä kuin tää tässä franchiseissa paperilla, mutta tää on nyt meidän toiseksi paras runkosarja tulossa tällä hetkellä. Me ollaan 5. lännessä. Me ollaan playoffeissa. Me ollaan kyllä just playoffeissa. Vitsi, tää länsi on kova. Me ollaan 2 pistettä playoffeen sisällä. No, ei tuu helpolla se playoff-paikka. Pelejä pitää voittaa. Idässä meillä ei olisi mitään hätää, mutta noi. Ja viimeinen vaihtopäivä. Nyt voidaan tehdä niitä viimeisiä moveja. Meillä on vielä se kakkoskierroksen varaus. Nyt kaikki vaan lihoiksi, mitä me ikinä voidaan. Täällä on Fantilli, Robertson, Ravensbergen, se on mun mielestä Kanukki, Sanderson, Smitti. Matias Vanhanen. Täällä olisi 86 overall hyökkääjä pienellä palkalla. Pitääkö tohon yrittää iskeä kiinni? Matias Vanhanen olisi paras pohjoismaalainen pelaaja paikalla. Täällä on Petteri Rimpinen, joka on 85 overall. Siinä olisi veskari kanssa. Rimpinenhän oli aikaisemmin tässä franchisessa täällä. Mutta onko Rimpinen parempi sitten kuin meidän veskarit? Mutta nyt ensinnäkin Matias Vanhanen. Täällä olisi hankinta. Mitä mieltä te olette tuosta Rimpisestä? Sekin kiinnosti. Mutta Matias Vanhanen. Tää voisi Masellin tilalle. Tää voisi olla parempi pelaaja Masellin tilalle siihen ykköseen. Ei ole koko NHL-urallaan tehnyt kyllä ihan hirveästi tehoa. Mutta ehkä se on... Ja selkeästi syöttelijä. Ihan sikainen syöttöpisteet, vähän maaleja. Mutta ehkä jos se pääsisi vaan vähän uuteen ympäristöön, niin miten Maselli on pelannut tuossa kolmosessa? Masellikin kuitenkin se overall vähän pienempi, vaikka mä just sanoin, että se ei ole aina kaikki kaikessa. Mutta niin, no Maselli on plus 15. Se on kyllä toiminut hyvin se kakkoskenttä, mutta tää ainakin parantaisi sitä. Meillä on kato prospekteja. Meillä on täällä Kai Vahalahti, top 6 kakkoshyökkäyskentän prospekti, mutta... Tosiaan, sillä ei ole aikaa enää tulla tähän franchiseen messiin. Mä ylittäisin palkkakaton, jos Vanhanen tulisi, vaikka Vanhasella on vaikka kuinka vähän Jonkun tiimistä pitäisi lähteä, jos Vahalahti tulee. Tai sitten, niin, mä vaihdetaan Magnus Carlsonin. Tää on tällä hetkellä meidän scratch-pelaaja. Aimplur, iso kiitos. 5 giftisubista, 5 giftijäsenyydestä. Iso kiitos Aimplurille, come on. Ja Vika 26 franchise-live ja tommosia lahjoituksia. Hieno nähdä. Kiitos Amplur. Okei, miten me saadaan tuo palkka alle? Pitäisi saada joku takaisin, joka tienaa vähän enemmän. Meillä on kyllä meillä on aika tarkasti tehty nämä palkat, niin meillä ei ole oikein neloskentä pelaajia, jotka tienaa niin paljon. Lekkerimäki käytännössä, mutta Lekkerimäki onkin jo sniperin joukkueessa. Me vaihtaisi sitä. 13 maalia kuitenkin tällä kaudella. Alakentissä. Mä tykkään tosta. Jos tää joukkue ei voita, niin mä räjähdän. Morjesta Ekimaits live mennyt tähän asti. Live on mennyt loistavasti. Iso kiitos Viikin 10 kuukauden
jäsenyydestä. Live playoff-paikalla olla, se on ainoa mitä mä voin pyytää. Roope Hintsi. Tässäkin olisi toinen, mutta Hintsikin on plus 11. 34 pistettä. Ai. En mä ota Lekkerimäkiä pois, kun se on sniperi. Se on itse asiassa parempi maalintekijä kuin toi vanhanen. Siis periaatteessa Matias Maselli on se luontainen tässä näin. Maselli tienaakin vielä 4,8. Että me voitais Maselli vaihtaa vanhaseen. Mä varmaan teen sen valinnan. Eihän Masellikaan ole tässä franchisessa ollut mikään iso pisteentekijä. Se pelaa kuitenkin vähän ehkä liian hyvässä roolissa. Vanhanen olisi siitä suora parannus. Niin otetaan Maselli ja Vahalahti. Joka ikinen äijä nyt! Perkelee! Olin tulos tekee sun blondaist vanupuikkovitsiä mun perkelejen kerini. Nyt se kannu kamaa. Kamu Ahteriksi 5 eurosta. Let's go. Joo, ei, blondit on leikattu. Ei hätää, niitä ei tarvi katsoa enää. Mikä D. James? Onks tää? No niin, no sä voit tulla. Tää on Dylan James. No tää on kanukki, mutta ne haluu luopua siitä, niin se on vaihtoarvollisesti hyvä. Ei me kyllä Vahalahti ja Maselli pelkästään tohon noin. Mutta James oli kyllä vähän vaihtoarvoa. Niin katsotaan. Otetaan täältä vaan toi pieni Kristensen. Noniin, menisikö läpi? Vahalahti ja Maselli vanhaseen. Ei mennyt, mutta toi on ihan ymmärrettävää. Sitten heitetään. Meillä on lisää näitä. Katsotaan ketä ne haluu. Joku prospekti vaan ketä ne haluu. Kauvosaari, eliitti pieni potentiaali, 79 overall. Se olisi aika hyvä. Oisko se sitten? Täällä on Verdino kanssa, top 9 prospekti. Kokeillaan vähän pienemmällä prospektilla eka. Okei, mä annan sen toisen top 6. Me saadaan Vahalahti sisään tohon Maselliin. Se on joukkueeseen heti parannus. Eli joo, Kauvosaari, eliitti pieni ja nyt pitäisi mennä läpi. Ei mene vieläkään läpi, okei. Meillä on vielä se 2. Mä haluaisin säästää sitä 2 siellä rimpiseen. Mä luulen, että mä nimittäin isken siellä rimpiseen kiinni. Mut katsotaan. Verdino, mä heitän ton Verdinonkin tähän. No se menee läpi, noni, yes. Eli me vaihdettiin prospekteja ja Maselli vanhaseen. 86 ovella, come on boys. Ja sit Petteri Rimpinen, katsotaan miten se on pelannut. Katsotaan miten Rimpinen on pelannut, eli Rimpinen, ykkösmaalivahti. Sehän pelasi täällä 5 kautta aika keskinkertaisesti koko aika. Se ei ole missään vaiheessa tässä franchisessa ollut voittava veska. Sori Petteri Rimpinen, tää on taas, onko Rimpinen veskari, joka ei suorita? Ei ole suorittanut tässä franchisessa joka kaudella enemmän häviöitä kuin voittoi. Ei, mä en oo käyttämässä tota. Mut meillä on vielä, mä luotan nyt meidän veskoihin, se on ollut hyvä meille se vinni. Mut meillä on vielä se 2. kierroksen varaus. Me saadaan joku siitä 2. kierroksen varauksesta. Täällä olisi esim. Bröberi. Oisko siinä? Siinä olisi pakki. Siinä olisi parantaa meidän 3. pakkipari esimerkiksi. Nyströmi. Hildebi. Oisko siinä sitten? Oisko siinä sitten? Filip Röber, kiekollinen pakki, 83 overall. Jos Katsotaan, tää miten joukkue Röber on ei pelannut. voita, niin mä räjähdän. Ai! Juhannus 1, iso kiitos ykkösketjun liittymisestä. Kavoin Juhannus. Röber 20 pistet plus 10, hyvä. Aika hyvä. Se olisi top 4 pakki rooliltaan, mutta se tulisi kyllä meidän... Mä laittaisin top 4 pakin vaan suoraan meidän 3. pakkipariin. Parantaisin liikaa palkkaa. Se voi olla, mutta jos mä annan... Hakanssonihan meillä on tilalla siinä. Ja Hakansson on kyllä puolustava pakki. Haluanko mä nyt vaihtaa Se on plus 3 ollut 3. pakkiparissa, mutta voisi olla parempi. Kuka mulla oli siinä vieressä? Mulla oli... Hetkinen, Hakansson ja... Hetkinen, kuka mulla oli? Mulla oli Liljegren siinä, eikö ollut? Oli, Liljegren. Miten Liljegren on pelannut? Se on plus 8. Tää on riski. Mutta... Mä heitän Hakanssonin pois. Se on puolustava pakki, mutta Josefsson ja Piiparinen... Josefsson ja Edvins... Josefsson on... Itse asiassa vaan Josefsson on puolustava pakki. Meillä kuitenkin löytyy se yksi puolustava pakki siellä. Niin, mä otan se. Mä luulen, että Bröber on kuitenkin parempi kuin Hakansson tuohon 3. Tuohon 3. pari. Se on pieni riski, mutta mä sanoisin, että Bröber on pieni parannus kuitenkin. Pelaa parempaa. Tekee ainakin enemmän pisteitä. En kyllä tiedä, pelaa kyllä enemmän. Niin. Plus miinus 3. Tää on vähän vaikea nyt. Mutta eihän Ravensberger ole Pohjoismaista. Ei se onnistu. Liljegren 2 ja 4. Niin, ehkä se on kyllä totta. Ehkä se Liljegren trade olisi parempi, jos mä saisin joo, kokeillaan. Mulla on kuitenkin, joo se on totta, mulla on se 2. Mutta toi palkas tulee vastaan. Eli mulla on tosiaan Anaheimin 2 ja sit mulla oli, joo, Minnestan 4. Siinä mulla on nää. Ne ei halua mitään noista, tää ei kyllä varmaan mene läpi. No, testataan. Bröberi sinne.
Auston Matthews on 86 overo. Oi. 37-vuotias. Ikävä nähdä. My Goat on ottanut vähän takapakkia. Mutta hei, Liljegren 2 ja 4, niin vaihtoarvohan on selkeästi yli. Tähän menee muuten läpi. Meneekö läpi? Se menee läpi. Hei, come on. Noniin, siinä on joukkue nyt. Siinä on joukkue nyt loppukaudeksi. Nyt ollaan parhaista asseteista luovuttu. Onko siinä sitten? Meillä on periaatteessa, olisi assetteessa jotain 4 äijää vielä, mutta meillä on aika paljon niitä 7 ysejä siellä. Kuitenkin jos tarvii. Mä nyt katsoin, että kaikki parhaat assetit niillä on varmasti luovuttu. Vanhanen joo. Paras assetti, joka on joukkueessa, on Sihvonen, joka elitti pieni, aika pienellä roolilla. Mä pidän nää äijät täällä vaan. Noniin. Se on aika sitten. Joo, Ravensberger on Kanadasta. Muistin oikein. Mikä rangaistus, että saa mestaruutta? Mä ostan Ruotsin pelipaidan. Sitten tulee mielenkiintoinen. Varmaan Erik Karlsson. On se todennäköistä, mutta ei tuu tapahtuu. Hoidetaan. Noniin, eli vähän katsotaan, mitä me tehdään nämä kentät nyt. Eli hyökkäyshän ei muutu. Konsta Helenius on noussut jo 88. Coachi halusi pelottaa keskellä yhtäkkiä Heleniusta. Mielenkiintoista. Mutta samat kentät. Vanhanen ottaa vaan ton Masellin paikan 2. Sitten on Hermanssoni, Petterssoni, Hintsi. Toi on toiminut hyvin. Lekkerimäki tosiaan 4. Barkovia ja Zetterlundin kanssa. Tää on ollut hyvä hyökkäys. Tää on tehnyt maaleja. Sitten Josefsson Piiparinen. Eikö Josefsson pelannut Sandin Pellikan kanssa ja Edvinsson 2. Piiparisen kanssa? Ja nyt on Hakassen ja Brober samassa. Brober pystyy vielä pelaamaan oikeat pakkia, niin tää menee ihan täydellisesti. Pikku parannus tuolla puolustukseen vielä. Onko se tarpeeksi siihen kannuun? Onko se tarpeeksi? Raymond Heimo. Katsotaan muuten, oliko meidän YV ja AV parantanut yhtään vai huonontanut? Ylivoima. Kato, mun oma YV oli vaan huonontanut. No okei, mä pidän sitten vaan noin parhaan kentän YVt ja toivotaan, että se tuottaa tulosta. Noniin, sit mennään loppukauteen. Eikä tässä muuta nyt ollut. Me ollaan tehdyissä maaleissa 3, päästetyissä 3, mutta meillä on silti vaan 2 pistettä playoff-viivan sisällä. Winnipeg Jets vastassa. Nyt tarvitaan niitä voittoja. Oho, mulla on omistajan tavoitteet onnistu. Mä en ole nyt omistajalle meillä on välit poikki. Puhelin on ollut kiinni. Mä keskityn pelkkään voittamiseen. 4 voittoa putkeen trade deadlinein jälkeen. Oliko Bröber ja Vanhanen? Nyt taisi olla hyviä hakuja. 5, 4 ja 8, 5 häviö. Ei mitään. Me kuitenkin trade deadlinein jälkeen yhteensä, niin hyvä pistemäärä. Toi oli hyvä toi 4 ottelun voittoputki heti. Joo, Ruotsin paita ei tule kannua, just näin. Tuli vasta mitä oot missannut. Täällä on viimeinen kausi. Jengi on lauteella. 40 voittoa. Nyt päästään ainakin sinne playoffeihin toista kertaa tässä franchisessa. Ja muistakaa, silloin kerran kun me päästiin playoffeihin, me oltiin hyvä playoff-joukkue. Me hävittiin Stanley Cup-finalistille Game 7 toisella rundilla. Eli joukkueelle, joka hävisi Rangersille silloin. Oliko niin, että Vancouverkin hävisi 7? Eli nyt muuten katsotaan, että me ollaan varmasti playoffeissa, kun mennään loppukautta. Floridalle hävii jo 42, 31 ja 4. Näyttää ihan hyvältä, mutta tarvitaan tarkkaa kattomista tänne sarjataulukkoon. Olkaa, että Pohjoismaat, me ollaan villikortti paikalla. No ei tää nyt selkeätä kyllä oo. Ei vitsi, kun joutuu hikoilemaan joka ikinen kerta näistä playoffeista. Mä vähän jinksasin jo, että me ollaan siellä. Lännessä me ollaan 5. Tää on niin tiukka tää länsi. San Jose on käytännössä se, ketä vastaan me vedetään. Muut on vähän liian kaukana jo. San Jose, 3 pistet vähemmän kuin meillä. Jos me vaan voitetaan näitä pelejä, niin homma toimii. Joo, ei kyllä NHL 27 yleensä on tipahtanut vaan postilaatikkoon. Että. Kyllä. Okei, noniin. 5 peliä kautta jäljellä. Otetaan Winnipeg-peli. Mennään ihan 1 peli kerrallaan nyt. Voittoi vaan Winnipegistä. Tuleeko voitto? Jos häviö, hyvä 5-1 voitto. Niin kauan kun tulee voittoa, mun ei tarvitse mennä hitaaseen simulaatioon. Sitten tulee Pittsburgh Penguins. Tuleeko voitto? 4 peliä jäljellä kautta. Jatkoaika häviö, mutta siitä saatiin piste. Jokainen piste on tärkeä. Sitten on Calgary ja Islanders. Katsotaan vähän sarjataulukko. 91 pistettä. Sharks on tasapisteissä. Oilers on 2 pistettä jäljessä. Meidän on pakko mennä katsoa nämä vikat 3 peliä. Siis ollaan kyllä niin just sisällä, että... Noniin. Päästäänkö boys? Päästäänkö playoffeihin? Viimeinen kausi. Vähän jännittää. Eihän mulla olisi vettä, mä tarvin vettä. Noniin.
Emil Vinni on maalissa. Come on Vinni, tarvitaan hyvä peli. Siis voitolla me oltais tosi lähellä jo playoff-paikka. Häviöllä me voidaan olla tasapisteessä putoamassa. Ensimmäinen erä Calgarya vasta 0-0. 15-7 laukaukset. Jengi on tullut kyllä pelaamaan. Toinen erä. ...29-19 laukaukset. Nyt mennään kyllä loppurunkosäästä kattoo ihan näitä matseja. Tää viimeinen kausi. Viimeinen live. Kyllä me mennään Pohjoismaiden kanssa, niin me eletään loppuun asti. Tää olisi kyllä... Me tarvittaa se tasoitus. Meillä on 35 vetoa. Missä meidän maalintekijät on? Ai. Noin ja 4-1. Onko Chase Reed? Ja Calgary Flames. Ollut kyllä piikki lihassa tässä tämän vuoden aikana franchiseissa. Boys, se on 3 peliä. 3 peliä jäljellä. Mikä meillä on tilanne? Päivällä eteenpäin. Ei vitsi, mun sydän ei kestä tätä. Miten me voidaan noilla tilastoilla, edistyneillä tilastoilla, noilla prosenteilla, niin miten me voidaan olla ulkona playoffeista? Tai ei me nyt olla ulkona vielä playoffeista, mutta joudutaan hikoilemaan. Pohjoismaat, 91 pistettä. Come on, Edmonton on hävinnyt niiden ottelun. Hei, me voitetaan 1 peli. Meillä on 2 peliä. Me voitetaan 1, niin me ollaan playoffeissa. 1 voitolla me ollaan pakosti playoffeissa. Me ollaan 1 pisteellä pakosti playoffeissa. Kukaan muu ei voi tulla enää ohi kuin Edmonton. Come on. Mitäs se koko länsi? Katsotaan nyt vielä. 1 piste. Ai X on jo. Niin onkin. Okei. Edmonton. Eikö Edmonton voi... Ei kun niin St. Louis on 9. Ihanaa. Okei, noni. Yes. Ei tarvii ressa. Vitsi mä oikeesti pelkäsin, että tähän loppuu nää franchiset. Ai, olisi ollut niinku absoluuttinen antiklimaksi. Noni, vielä haetaan vikat pelit fiilistä ennen playoffeja. Sitten mennään katsomaan, kuka tulee playoffeissa vastaan. Ei helpolla päästä taaskaan. Mut kerrankin koli meni näin päin. Me ollaan monta kautta hävitty parilla pisteellä pudottu, niin nyt päästiin sitten. Me mentiin vielä häviämään sitten noin viimeiset pelit tohon noin. Ja Anaheim Ducks tulee vastaan. Alright. Mennään kattoo. Anaheim Ducks 55 voittoa runkosarjassa. Miksi toi loppukaus piti sulaa tolleen? Me oltiin loppujen lopuksi Tyynemeren divisioonassa sit oikeasti niinku viimeisiä. Pisteellä me päästiin sisään. Otinko me koko länsi sitten 8? Onko meillä President's Trophy voittaja? Voitti konferenssi. Meillä on läntisen voittaja Anaheim vastassa ensimmäisellä kierroksella. Mitäs idässä? Koko President's Trophy voittaja. Idässä ei kukaan saanut yli 100 pistettä. Pittsburghista se 1 jatkoaikapiste pelasti. Niin pelasti, joo. Totta, hyvä pointti. Pettersson 76 pistettä, Raymond 72. Pettersson on ollut kyllä hyvä. Pasi Heino. No pääsi 60 pisteeseen, mutta Pasi, me tarvitaan Pasi enemmän. Kovanakki lähti kuitenkin Pasista vaihossa. Seuraa legendaa. Sandi Pelika 60 pistettä, Helenius, Hermansson. Onko Vanhanen sittenkin ihan täys ripuli? Mitä se pelasi täällä? No 16 pistettä 20 peliin. No itse asiassa Vanhanen kyllä hoiti roolinsa. Hintsi, Lundeli. Mitäs ne plus-miinukset? Varsinkin alakentistä kertoo aika paljon. Edelleen kaikki on plussalla. Siis 5-5 pelissä me ollaan hyviä. Pakeestakin kaikki plussalla. Meillä on hyvät roolit pakistossakin, maalivahit. Vinni vähän pelasi huonommin loppukaudesta. Me pystytään vielä. Katsotaan nyt. Katsotaan Anaheimin rosteri. President's Trophy voittaja. Leo Carlson on 98 overall. Anaheim varmaan toivoo IRLskin tätä. Senekki on 94. Joo, ei ihan kuin GM Tammenpää oli Anaheimissa, niin Senekki on ihan kehittynyt näin. 102 pistettä. Ne on laittanut sen Mats Hörqvistin 2. Ei mitään 46 pistettä. Oisko Hörqvisti ollut ihan käsittämätön, jos oltaisiin nostettu se NHL-rosteri? 78 overallina. McTavish on 94. 3-4 aika sontaa. Miten toi Hörqvisti? Mehän annettiin se tonne ankkoihin. En mä nyt ajatellut, että se tällä kaudella olisi mikään factori. Selveger 87, Morrow. Ei tää pakisto, meillä on biljoona kertaa parempi pakisto kuin niillä. Niillä on 98, 94, 94. Tosta mä oon huolissani. Niillä on parempi kärki, mutta ei Dostalkaan maalissa ole yhtään isompi kuin toi Vinni. Ei niinku, paljon päättyy chattisarja. Me ollaan kilpailukykyisiä Anaheimia vastaan.
Siis ihan oikeasti, kattokaa tilastoja runkosarjassa. Anaheimilla on paremmat erikoistilanteet, mutta meillä on toiseksi tehtyjä maaleja Anaheimin jälkeen ja meillä on paremmat päästöjen maalien keskiarvo. Just. Kova nakki. Joo, katsotaan tilastot ympäri liigaa. Mikä tilanne. Eli mä katsoin aika koko liigan. Carson, McTavish, Senecke, Will Smith, Schultzi. Siellä on muutama, siis Anaheimilla on koko pistepörssin top 3. Mitä helvettiä? Tämmöstä mä en ole nähnyt ikinä. Mä oon nähnyt sen Draisaitlin ja ton McDavidin 1 ja 2, mutta en oo samasta teikasta kuin 3 nähnyt. McKenna 90. Kova nakki. Piste per peli 45 maali. Ja onko Selkke voittaja jälleen? Tästä Pasi Heino vaihdettiin tästä miehestä, mutta en mä tiedä. Kova nakki on saanut meitä kuin kerran playoffeja ja Pasi Kavala playoffeissa. It is what it is. Nyt testataan puolustus. No nyt testataan puolustus, joo. Mut puolustus on ollut se meidän vahvuus, niinku kuitenkin. Nyt oikeesti äijät. Joka ikinen äijä nyt! Perkele! Tuli hyvää aikaa toi huutopuolta. Huomenta Joel. Iso kiitos 200 eurosta. Nyt mä sanoin jo äijille ennen sarjan alkua, että nyt pitää niinku suorittaa sit. Sitten saatana odottaminen loppuu taas! Tää perkele odottaminen loppuu! Noniin, nyt ei odoteta yhtään. Mä vaihdan ihan luomuna nyt uudestaan meidän YVt näihin playoffeihin. Kokeillaan jotain, mitä me ollaan kokeiltu. Meidän extra-tilanteet, nämä spessukentät pitää saada toimia. Mä laitan Barkovi jopa maali jätää ykkösyyveellä. Olisiko siinä biisi? Mä kokeilen vaan jotain uutta. Jos siellä on joku 7-8 overall, tiedätkö Hörqvist tekee kaverilla 50 pistettä, niin kyllä Barkovkin tuolla maalias pärjää. Hyvä aloittaa kuitenkin. Pettersson pyörii, Ruotsi-viiva pyörii siellä Pellikka ja Pettersson. Sitten on Vanhanen, Hintsi. Ja tänne, mä laitan Konstantin Raitinkutina tänne kakkosyyveelle. Ehkä tossa on vähän parempi miksi sitten. Saadaan Raitinkutin Helenius tohon kakkosyyveeseen. Vanhasen ja Hintzin kanssa. Hermansson, Edvinsson. Ehkä Edvinssonikin. Mä annan Edvinsonille suoraan vähemmän. Mä laitan kylmä viiva. Mä laitan Bröberi. Meidän hankita Bröberi tonne viiva. Vähän uutta visioa tonne YVlle. AV. No ykkös AV edelleen näyttää hyvältä. En mä niinku... No mä vähän muuta, kun tää ei oo toiminut. Mä laitan Sandi Pellika hyökkäävänä pakkina suoraan tohon. Jes, ja Lundell voi pelaa. Mä laitan Lundellin ja Petterssonin samaan. Mä haluan nyt jakaa ne. Eli mä laitan Lundellin... Mä laitan Elias Petterssonin Lundellin kanssa. Noin. Vähän hyökkäävämpi. Pasi on kuitenkin playoff-pelaaja. Niin, no ehkä. Juu, siellä oli Lightning McQueen. Yksi mun suosikkeista. Piiparinen, ja Piiparinen nyt pelaa sen Edvinssonin kanssa sitten, eikö niin? Eli Edvinsson tähän kakkospariin. Näin. Sitten on Barkov, Hintsi, Edvinsson, Piiparinen. Joo, no Barkov, Hintsi, toi kuulostaa aika kivalta. Mennään sillä. Sitten on Pasia. Laitetaanko me Pasin? Pasi ei ehkä, annetaan Pasille nyt. Pasi ei pelaa AV:tä, se on kuitenkin aika pieni kokoinen pelaaja, niin laitetaan vähän enemmän lihaa tänne AV:lle niin sanotusti. Eli mä otan tähän nyt sen Lukas Petterssonin. Näin, tähän on kuitenkin yksi parhaista mun AV-pelaajista. Ton Zetterlundin kanssa. Jes, vähän Ruotsi connectionia siihen. Ja sit mä laitan sen Hakanssonin tohon. Näin, ja uusiksi noi spessutiimit. Noniin. Is it time, boys? Is it time? Viimeiset sarjaveikkaukset vielä. Yllättävän moni luotti meihin tuossa aikaisemmin, kun kysyi. Pistepörssin top 3 vastassa. President's Trophy-voittaja. Viimeinen franchise NHL 26. Team Pohjoismaat. Se on Stanley Cup tai Ruotsin pelipaita. Ja vielä loukit päällä. Nyt ennen kuin mennään ekaan peliin, niin loukit. Hyvä muistutus sieltä Juupilta. Missä se on se? Missä ne loukkaantumiset on? Mitä ihmettä? Mitä mä nyt löydän niitä? Säännöt. Loukkaantumiset. Noniin, me pudotetaan ankat, niin koko tie on meidän. Noniin, sit mennään. Anaheim Ducks, viimeisen 10 peli 1 häviö. Mut nyt tulee se ensimmäinen erä. 0-0. Anaheim, 14 laukausta, meillä on 6. Onko viimeiset playoffit? Mennäänkö minuutti kerrallaan joka matsi? Se on ehkä vähän liikaa. Toinen erä. 0-0. 17-20. Me ollaan laukauksissa perässä, mutta Vinni on loistava. Kuka tekee sen ottelun ensimmäisen maalin? Nyt missä on Pasi Heino? Missä on joukkueen kapteeni?
YV. Nyt se uusi YV ei suorita ollenkaan. Nyt oikeesti äijät. Joka ikinen äijä nyt! Come on, Joel. Perkelee! 0-0. Meneekö Ehkä eka peli jatkoa? 90 Ja Leo mitään. Carson. Ja hei, Hermansson, kolmoskenttä, yhteen. Come on, meneekö jatkoajalle eka? Ja se on muuten ihan sanomattakin selvää, että tässä livessä mennään sitten joka ainoa ja ikinen jatkoaika katsomaan. Valmentajan paikka. Ensimmäinen peli. Voidaan varastaa, hei, Anaheimissa. Please. Please, Pohjoismaa. Joel Edits, kiitos 200 eurosta. Ehkä 90, mutta ei tänään. Se on just näin. Anaheim voittaa 90, mutta ei tänään. Nyt on väärä kuvakulma. Nyt näyttää kuvakulma siltä, että me oltaisiin itse menossa pelaamaan. Sehän olisikin huikeeta. Alright. Kuka tekee sen voittomaali? Mä katon vielä, että meillä on pelin säätimet. Se pelinopeus maksimissa. Niin ei tuu niitä, että me katsotaan tunnin näitä pelejä. Noin, pelinopeus on maksimi. Yes. 5 tunnin live tulossa. Toivottavasti se meinaa sitä, että kannu on tullut. Selveger. Roger McQueen. Eikö se ole Rogeri? McQueen. Tiukka keskusta. Ei päästetä kaveri siihen. Noin. Elias Pettersson. Josefsson. Älä menetä Josefsson siihen. Siellä on pistepörssi top 3 vastassa. Pasi Heino! Pasi Heino! Pasi! Keskelle mikä koppi! Olipa muuten loistava passi Pasilta ja siinä oli hei tontti. Siinä oli tontti Lucas Raymondilla. Pikku vihreä one-timer. Ei paljon tota parempaa maalipaikkaa voi kyllä saada. Loukit oli päällä. No niin, ja kakkoskenttä. Ei unohtunut loukit. Eiks mä laittanut ne? Lundell. Piiparinen. Vanhanen ampuu. Hyvä yritys. Pasilta loisto. Oli hyvä haasto Pasilta. Roger McQueen. McQueen laidasta. McQueen. Hyvä on. Piiparinen. Vanhanen. Nyt pitää kääntää nopeasti. Vanhanen. Piipariselle. Keskusta oli auki. Keskelle vaan. Piiparinen pitäisi löytää noi syötöt. Selveger toiseen suuntaan. Senekke. McQueen. Steves. Ei. Tää on meidän pakko voittaa tää Game 1. Alta vastaan ja President's Trophy voittaja vastassa. Pistepörssin top 3 vastassa. Pakko varastaa se Game 1 Anaheimissa. 40 laukausta, 1 maali Anaheimilla. Niillä olisi aivan motivaatio, jos ne häviää sitä ottelua. Loistavaa Piiparinen. Helenius. Vanhanen. Trade deadline hankinta. Mitä keksii? Ihan ihme neppailuu pudotuspeleissä. Et sä keskelle viivan jälkeen leikkaa tolleen. Typeriä virheittiin Pohjoismailta. Lucas Raymond laittaa pystyyn. Onko Hermansson? Tasoitti tää matsi, hakee tolppaa. Hyvä haku Hermanssonilta. Mistä on Hermansson? Meidän kolmoskentä sniperi. Jumalauta, että suorittaa. Hage. Göv. Ei. Anaheimissa on se kyllä hyvä. Sitten kun on Anaheimin 3. ja 4. kentällä, niin ei huoleta. Mut sitten... Nyt meinas kostautus sana. Loistava blokki. Blokatkaa, hyvä Lekkerimäki. Onko 3? Raymond. Raymond vasemmat sisään. Mitä keksii Raymond? Lekkerimäki ja Dostal torjuu. Lukas Dostal torjuu. Ykköskenttä kentällä. Mun mielestä teki FC26 manager on parempi kuin tää GM. Mä en tiedä futiksesta mitään, nyt se on vähän huono. Ja kyllä nyt jotain tiedä, mutta pelaajista. Sandi Pellikka! Come on, Sandi Pellikka! Ja 1 voitto. 1 voitto. Come on! Otetaan se ensimmäinen kiinnitys. Sandi Pellikka, 2023 draftin paras pelaaja tulee olemaan IRL. Se on mun hot take tänään podcastissa. Iso! Noniin. Tätä me tarvittiin. Ai että mikä ryöstö. Et turhaan hypättänyt podissa. No olisin hypättänyt vielä enemmän, jos mä olisin tiennyt, että Pohjoismaiden viimeisellä kaudella tehdään tämmöisiä ratkaisuja. Noniin. Ja toinen peli. Mä tarviin kyllä vettä. Mulla ei oikeasti ollut vettä koko live-aikana. Musta tuntuu, että tästä tulee nimittäin tarvii vettä. Ei mitään, mennään vielä toinen peli. Jos ääni lähtee, niin siitä lähtee. Viimeinen live kuitenkin tässä näin. Noniin, ensimmäinen erä. Varastetaan nyt toinenkin peli. Kamo. Ja 1-0 Hermanssoni. Kamo Hermansson. Minuutti kerrallaan toinen erä. Anaheim on aivan aisoissa. 17-4. Meillä on enemmän laukauksiakin. Anaheim on nyt vähän ihmeessään. Runkosarjassa dominoinut aivan kaikki ja sitten tulee Team Pohjoismaat vastaan. Yllättävä Team Pohjoismaat. Toinen kerta Pohjoismaiden historiassa playoffeissa. Ja Anaheim Ducks.
Ei pysty, ei kykene. Ei Nyt jäsenet. oikeasti äijät. Joka Sieltä se ikinen pistepörssin kärki, niin joo, ja hake. Kamaa ehkä 90, mutta ei tänään. Just näin, Joel. Juuri näin. Kiitos taas, Joel, 200 eurosta. Ei jumalauta, tää ykkönen. Noniin, jäsenet, noniin. Tää pitää olla kurissa, tää ykkönen. Joo, mä haen nyt tässä loppuisin. Aiku, tullaanko vielä? Mä olin hakemassa vettä. Noustaanko vielä? 10 jäljellä. 9. Hetkinen, hetkinen. 7 minuuttia kellos, 6. Onko tasoitus vielä? 4. Come on, 41 vetoa. Yllättäkää nyt 2 minuuttia. Viimeinen minuutti. 5 sekuntia. Aika hyvällä comebackilla, mutta ei. Ja sarja 1-1, mutta me varastettiin kotietu, hei. Me varastettiin kotietu. Mitä muuta me voidaan toivoa? Sitten. Paluu Anaheimiin. Ja mä haen nyt vettä. Herra Jumala, mikä tilanne. Mutta missä on Pasi Heino? Onko 0 tehopistet vielä 2 ensimmäiseen otteluun? Kansa vaatii Pasilta tehoa. Miettikää nyt, jos tässä joukkueessa olisi kova nakki. Olisiko vielä tuplasti parempi? Oho. Noniin. Tykkäättekö te muuten outfitista? GM laittoi ihan parastaan tähän viimeiseen jaksoon. Laittoi urheilushortsit ja kauluspaina ja puvun takia. Kova on rokki. Pakko sen viihdyttävää podcastia tätä Parkkilankaan. Iso kiitos Seve, iso kiitos. Noniin. 3. peli. Ei nyt, me mennään draamamusalla. Nyt me tarvitaan oikeasti. Me tarvitaan joka ikinen maali, joka ikinen voitto tässä sarjassa. Ensimmäinen erä. Pidetään se kotikenttä etu just näin ja Petterssonit painaa. Toinen erä. Tätä samaa. 3-1 ja Lucas Raymond. Ja Hörkvisti, oma poika painaa. Mitä niillä on oikeasti kakkosesta joku Hörkvisti? Ei nuori pelaaja, ei ole valmis tähän hetkiin. 15 minuuttia, ei nyt Anaheim YV:llä. Miten toi Hörkvisti tekee 2? 78 overall. Oikeesti jos toi äijä ratkaisee tämän sarjan, mikä me treidattiin tonne. Tosta Petterssonista, niin menee pikkasen motiin. No niin 4 minuuttia kellos. Pitäkää, kestäkää. Nämä pitää hyvät jengit kestää nämä johot. Come on boys. Ja 2-1 sarja johtoon. No niin. Ei voi olla totta. Ykköspakki Sven Josefsson. 27. huhtikuuta. Se on aika nopeasti. Eikö oo? Penaas nyt. Nyt ollaan, seuraava peli on 20. huhtikuuta. No eikö se Josefsson voisi pelata? Viimeinen kausi. Come on Josefsson nyt. Nyt pitää taistella. Ihan mua ei kiinnosta vaikka siellä on. Jos sä pystyt 27. huhtikuuta pelaamaan, niin sä pystyt nyt pelaamaan. Sä tulet vaikka yhdellä jalalla sinne askiin. Mä en nyt lukenut mikä sulla oli, mutta näkikö chatti mikä on Josefssonilla? Mikä on nyt syy tälle loukkaantumiselle? Miten minulle menee? No niin, loukkaantuminen. Kysyn nykyistä vammastani. Leikurin mukaan on mahdollista, että pystyisin pelaamaan jossain vaiheessa seuraavan 6 päivän aikana. Nyt on kuitenkin pudotuspelejen aika, olen valmis pelaamaan. Ylävartalon vamma ei minua huoleta. Mitä? Mut siinä luki, että pelaa. Siinä luki, että pelaa. Laitonko? En laittanut väärää. Ei jumalau, en laittanut väärää. Ihan varmasti luki, että pelaa. Eihän toi voi olla todellista. Ei siis oikeasti. Painoinko mä oikeasti väärää? Josefsson. Siis mä oon aivan varma, että painoista pelaa. En mä pysty juttelemaan sille enää. No. Lue se pienempi ensin tuo buga. Voi Jeesus. Noniin, kuka meillä on täällä? Tuomo Salo, puolustava pakki. Ei vittu Tuomo, noniin. Kyllä niin kuin munkin mielestä luki, että pelaa. Kyllä se noin tekee vaikka painaa pelaa. Niin no, ei tää sit mun piikkiin mennyt. Jos mä siis mua nyt vedetään niinku aivan mattu alta niinku totaalisesti. No niin, Salo. 76 overall. Vitsi. Ei niinku oo mukaan parempaa tohon noin.
Okei, Hakansson tohon. Edvinsson, Hakansson. Meillä on silti hyvä pakisto. Siis meillä on edelleen hyvä pakisto. Mut meillä on liigan paras hyökkäys vastassa. Meillä on liigan paras hyökkäys vastassa. Meneekö se nyt AV:lle sit johonkin? Niin se menee tähän ykköseen tuon Sandin Pellikan kanssa. Joo, ei, tota mä en kyllä voi sallia. Nyt tehdään niin, että Edvinsson pelaa 2 AV:tä. Edvinsson pelaa nyt ihan jäätäviä minuutteja, ei auta. Sä pelaat 2 minuutin alivoimia. Onko farmissa parempaa? Toi on eikin bugi. No meillä on, siis toi on aikaisemmin käynyt franchise, mä ihan täsmälleen tiedä mitä. Siinä on ilmeisesti pitänyt painaa sitä toista, mut en mä tiedä, ihan sama. Noniin, näillä mennään. Nyt Pasi ratkaisee. Toivottavasti Josefsson on takas seuraavan peliin, mutta ei mietitä sitä. Me johdetään tätä sarjaa vieläkin 2-1. Nyt taistellaan. Meillä ei meidän parasta puolustavaa pakkia. Seura-ikoni Josefssoni on melkein koko franchisein tässä joukkueessa, mutta nyt niinku oikeesti. Draftista asti tullut Josefsson, mutta nyt taistellaan ilman häntä. Hyvin ollaan aloitettu. 10 vetoa, 7. No suomennukset kusee. Kiitos eSport tästä. Kiitos Rämmeri, hei kiitos. Hienoa peliä olette laittanut. Täällä koko sydämellä ollaan messissä ja sitten painetaan pelaa ja sitten poika haluu eka pelaa ja sitten se jää penkille. Noniin, pitää saada toi pois mielestä. Ja Bröberi! Ja moro heti takaisin. No se juhla ei kauaa kestänyt. Ei Anaheim YVlle. No kun sen tietää, kun noi pääsee YVlle. Se on pistepörssin top 3, niin mitä kun ne pääsee YVlle, niin mitäköhän silloin tapahtuu? YV. Yrittäkää nyt taistella oikeasti. Ei. Me tarvitaan se Josefsson. Me tarvitaan se Josefsson. Vitsi, me ollaan alta vastaajita sarjassa, meidän paras puolustava pakki. Liigan parasta hyökkäävä pakki, joukkueet vastaan loukkaantuu. Hyvä Sandi Pellikka. Vieläkö tullaan? Onko meistä siihen vielä? 5, 4, 3, 2, 1, 2. Mä menen kattoo vikat 27 sekuntia. Kyllä tosiaan viimeinen jakso, niin nyt mennään kattoo näitä tärkeitä hetkiä. Missasinko jotain, kun tulit just kattoo striimiä? Pisteellä päästiin playoffeihin, nyt on runkosarja 1 vastassa. 2-1 johdetaan ottelusarjaa, mutta meidän paras puolustava pakki loukkaantui. Siinä on tilanne, jos just tulit. Mutta me johdetaan 2, hyvä tilanne vielä, mutta nyt näyttää kyllä pahasti sieltä, että Anaheim on tasoittamassa tätä ottelusarjaa. Katsotaan, jos äijät keksii vielä. Meillä on jostain neloskenttä askissa. Ei auta. Nyt on tullut ihmeellisiä. Me pitäisi ottaa veskarikin pois, McQueen. En mä voi nyt ottaa, kun ne on tulossa alueelle. 16 sekuntia. No niin, nyt veska pois. Ei herran jestas, Vinni. 12 sekuntia. Nyt ei kyllä varmaan. No katsotaan ykkösketju. Ehkä me saadaan joku tilanne sinne toiseen päähän vielä. Pasi Heino. Nyt on Pasi tärkeä aloitus. Joukkueen kaap. Vitsi se on pieni kokoinen äijä. Pettersson. 9 sekuntia. Vieläkö tullaan? Pettersson. Ei. Moro. Taistelkaa nyt se irtopalasene. Joo. Tässä kävi niin kuin ajateltiinkin. Anaheim Ducks tasoittaa ottelusarjan. Kaikki katseet on Josefssonissa. Onko Josefsson valmiina pelaamaan Game 5 Anaheimissa? Anaheim varastaa kotiedun takas itselleen. Tää on nyt paras 3 sarjaa. Iso huikka vettä. Noniin Josefsson. Mikä on tilanne? Ei mitään ilmoitusta tuu. Ei tää voi mennä näin, Josefsson. Ei tää voi mennä näin. Noniin. Mä teen nyt yhden jutun. Kova päävalmentaja. Tää joukkue on pelannut hyvin. En muuta vielä. Mä sanoisin, että no ei itse asiassa teen. Kyllä mä vaan nyt itse asiassa teen. Eli pelisuunnitelma ja jakaminen. Jakaminen ja sitten minun työni on päättää, miten meidän on pelutettava ketjumme. Älä turpa kiinni nyt. Älä nyt lähde. Tästä ei nyt voi keskustella. Mä oon nyt pahoillani. Puolustus ja pyöritä ylintä 4. Se Salo ei tuu kentälle. Noin. Mua ei kiinnosta, että sulla on epäilykset tästä liikkeestä. Nyt ei ole niinku kyse siitä. Noniin. Come on. Paras 3 sarja. 2 voitolla oltaisiin toisella kierroksella, mutta se vaikuttaa kaukaiselta. Anaheim Ducksia vastaan minuutti kerrallaan.
Tarvitaan... Onko Pasi Heino tehnyt maaliakaan tässä sarjassa vielä ja McQueen? Anaheim kotona. Ne haistaa veren. Pohjoismaat. On rikkonainen Pohjoismaat. Kärkipakki sivussa. Pientä draamaa ollut kopissa GM ja coachin kanssa. Pientä käsirysyä huhujen mukaan. YV. Ei. Mutta ei saa luotto mennä nyt. YV, toinen YV. Nyt pitää tehdä ja Zetterlundi neloskentässä. Ei ollut edes YV, oli just YVn jälkeen. Ja toinen, nyt lisää oikeasti yksi YV-maali nyt. 1-1. Missä on ykköskorin äijät? Ja McQueen. Kaverilla jatkuvasti nämä ykköskorjaajat painaa ja meillä oikeasti Zetterlundit tekee maaleja. Missä on Pasi Heino ja McTavish? Siis Anaheim ei voi päästää ylivoimalle. Ne tekee joka ikisellä YV:llä maalin. Siis aivan joka ikisellä. Oliks Vereski siellä äsken? Onks Vereski... Ei, kai se oli. Meni vaan ohi. Se on overallis huonontunut. Ja sarja on 2-3. Josefson. Kaikki katseet on Josefsonissa. Kiitos. Toivo elää. Toivo elää. Toivo elää, chatti. Josefsonin kanssa me johdettiin 2-1 tätä ottelusarjaa. Onko Team Pohjoismaiden viimeinen tanssi? Tässäkö se on? Nyt mennään uudestaan. Kato, meillä on 0% YV tässä sarjassa ja AVG on 8. Mä annan mennä coachin parhailla. Noista mun YVstä ei tule yhtään mitään. Mitä on tehnyt Pasi Heino näissä playoffeissa? 0+4. On se syöttöpisteet saanut. Vähän piste. Mutta tarvitaan maaleja, Pasi. Mä mietin, että pitäisikö ykköskenttää vaihtaa, mutta ne pelannut ihan hyvin. Vanhanen. Kakkoskenttä, kato, kakkoskenttä on huono. Konsta -5, Hermansson. Niin no joo, Hermansson ei pelannutkaan tossa. Hermansson on kyllä muuten pelannut hyvin. Pitäisikö vähän? Vanhanen on ollut huono. Laitetaan Vanhanen jopa 3. Jos mä laitan Petterssonin 2, sit Hermansson, Lekkerimäki ja Vanhanen. Ei, mutta toi tarvii sentteri. Kyllä se Pettersson pitää olla siinä. Mutta jotain on muututtavaa. Mä nostan Hermanssonin Vanhasen tilalle. Sitten on Barkovi. Niin, Lekkerimäki on ollut 4. Joo, kyllä Hintsi pelaa 2. Vai pelaako sittenkään? Pitääkö Roope Hintz laittaa muuten 4. kenttä? Se voisi muuten olla. Roope Hintz 4 ja Lettermäki, Zetterlundi ja Barkovi. Joo, laitetaan Roope 4. Vähän muutosta. No niin, ja Josefson on backi. Tää on ihan järkyttävän iso. Mä menen nyt parhailla ketillä noissa YVissä. Näillä mennään. Pasi ja Pettersson vois vaihtaa paikkaa. Mut Pasi ei osaa pelaa laidassa. Mut onks meillä mitään menetettävää toisaalta? Pasi ei koko kauteen pelannut laidassa, mutta se ei koko urallaan saanut kyllä mitään aikaa. Kokeilla. Mä laitan Pasin laita. Testata. Toi oli itse asiassa hyvä haku. Testata. Meillä ei mitään menetettävää nyt. Noniin. Sitten mä kysyn nyt joka ikiseltä äijältä niinku absoluuttista tiimihenkeä tähän hommaan. Me tarvitaan nyt niinku... Voinko me pitää joku motivaatiopuhe? Voiko coachin pitää joku motivaatiopuheen tälle joukkueelle? Pelisuunnitelma. Nyt kaikki peli. No ei pysty. No niin, nyt toivotaan parasta. Ei tässä ole mitään. Nyt, tässä vaiheessa ei voi tehdä enää. Uskotteko kotona? Uskotteko chatti vielä? Emil Vinni 92% sarja, ei sitä tarvii muuttaa. Kotikentällä. Game 6. Katseet kääntyy varsinkin meidän ykköskenttään. Josefson on onneksi takaisin. Simuloi peli. Noniin, sit mennään. 30 sekuntia kerralla. Tää voi olla tää franchise viimeinen matsi ja Elias Pettersson. Mikä tärkeä maali. Josefson! Tää olisi ollut aivan ylikävelytön Josefsonin kanssa. Ei nyt saa ylireagoida. Ekaan 10, 2-0. Haisee se Game 7. Mennään loppuerä minuutti kerralla. Ei voi toi Hörkvist tehdä! Ei. 78 overall. Viime vuoden draftis varattiin.
Ei voi olla totta! No f***ing goals against anymore. Defend, defend, defend. If you struggle offensively, defend. Bring something on the table. Nyt jotain pöydälle oikeesti. Me johdettiin 2-0 tätä peliä. Josef Sontailla toinen puolustava pakki. Pikku lepo sieltä ja Siis Hermansson kakkoskentässä. Ei voi oikeesti nyt 4 maalilla sulla on pakko voittaa näin tärkeä playoff-peli. Meillä on puolet enemmän laukauksia. Nyt Vinnikin voisi ottaa 1 kiekon kiinni. Jotenkin stressaavampaa tai 30 sekuntia kerrallaan. Pasi Heino! Hän herää. Kapteeni herää. Nousee suosta. Illan toinen Pasille jo. Pasi haluu sen Game 7. Come on, ja sytytä Pasi tätä chattia. Sytytä. Come on, Pasi. Tämä on isku! Se ei ole isku vyödalle! Se on isku maaliin! 35-19. Vitsi tää joukkue. Kotikentällä, Team Pohjoisma, kotifanejen edessä. Ei menettänyt uskoa. Pelaako jopa sarjan parasta ottelua? Vähän on mennyt omiin liikaa maaleja, mutta ei aina tässä häiritä. Vielä on 10 jäljellä. Me tiedetään kyllä, kuinka vaarallinen tämä Anaheim-joukkue on. Tää on niin vaarallinen joukkue. Mitä vaan voi tapahtua vielä. Ylivoima. 5 minuuttia, come on. Game 7. Yleisö huutaa Pasia. Roger McQueen. Ei voi olla totta. Viimeinen minuutti. Mennäänkö Game 7? 40 sekuntia, 15. Come on! Se on siinä. Noniin. Se on 7. peli, niin kuin mä sanoin. Se on 7. peli. Ne voit 2 metrin! Noniin. Ne voit 2 metrin syötös mennä 3 metriä ohi! Syötöt lapaa Game 7:issä. Nyt ei tarvita mitään musiikkia. Me ollaan luottavaisia. Me ollaan luottavaisia tää Game 7. Porukka tulee puku päällä. Pasi Heino, kapteeni on herännyt. Kapteeni on herännyt Game 7. President's Trophy voittajia vastaan Game 7:issä runkosarjas Anaheim Ducksilla. Kattokaa. 1 häviö viimeiseen 10 peliin. Ne on häviöllä Team Pohjoismaille. Tai ne tietää, että 1 häviöllä Team Pohjoismaille. Niin tästä Stanley-punelma on ohi. Sitten mennään. 30 sekuntia kerrallaan jatkat. Se on siinä nyt. Voitto tai kuolema. Voitto tai kuolema! Se sama äijä joka kertaa. Siis me vaan niinku annettiin toi tonne Anaheimia ja 78 overall laittaa meidät unille täällä. 30 sekuntia. Ei voi olla totta! Mikä helvetti tää Hörnqvist on? Nyt saa kyllä GM seuraavan päivän lehdessä palautetta. Vaihdetaan meidän ykköspiikki Anaheimiin. 78 overall ja kaveri tekee joku 10 maalia tässä ottelusarjassa. No niin, Raymond, tärkeä maali. Nyt oikeasti sitä peliä. Jos toi Hörnqvist tekee vielä 1 maalin, niin mä sekoon. Siis mä oikeasti sekoon. Mä hyppään pää edellä tosta ikkunasta läpi, mikä tosta takana on. No niin, come on. 2-1. Tarvitaan seuraava maali. Teidän on hyökättävä, eikä vaan saatana odotettava. Milloin se on seuraava maali? Toinen erä. Lekkerimäki! Me ollaan back in business, boys! Nyt se seuraava maali. 2-0 nousta Anaheimin kotikaukalossa. Niitä jännittää. Niillä on paskat housussa ja Pasi Heino. Pasi Heino tulee. Kamo Pasi. Onko isoja pelejä pelaaja? Ja Proember trade deadlineilla. Tuokaa vaan se Hörnqvist. Tuu vaan. Meillä on Pasi ja meillä on Rope Hintz. Oi. Ääntä sinne chattiin. Nyt laitetaan... Oi. Hyppe. 5-2. Annetaan se Hörnqvistin tehdä 2 ja otetaan matto alta. Ja viimeinen erä vielä jäljellä. Onko Anaheim loppuun? Ei moro, ei enää. Viimeinen erä, me mennään suoralla hanalla. Joukkueella on hyvä momentum, nyt ei pysäytetä momentumia. President's Trophy voittajat on tippumassa. Ja mitä sieltä tulee chattiin? Joka ikinen äijä nyt. Ei oo ohi ennen kuin on ohi.
Mr. Henu, iso kiitos 24 eurosta. Pikkuhaipilla sieltä. 10 jäljellä. Pohjoismaat. Me ollaan niin lähellä. 7 minuuttia. 6, 5, 4, 3 ja Roope Hintsillan toinen. Se on siinä. Uskotteko kotona? Anaheim Ducks on laitettu unille. Nyt mennään kattoo kättelyt. Mikä suoritus Pohjoismailta? Käsittämätön. Yhdellä pisteellä playoffeihin ja President's Trophy -winneri ekalla kierroksella ulos. Tää on meidän kausi. On se... Terve. 2-0 Game 7 tappiolla. 3-2 ottelusarjassa tappiolla. Me voitettiin vielä ilman Josefsonia 2 peliä. Josefson oli vielä 2 peliä pois tässä ottelusarjassa. Annettiin vielä siimaa Anaheimille. Josefsonin kanssa tää ottelusarja meni 4-1 meille. Pieni tärinä päällä, kun haipit päällä. Noniin. Iso ja Vinni juhli. Miehet tulee jäälle. Toista kertaa Pohjoismaiden franchise-historiassa. Mennään toiselle kierrokselle. On hieno. Kyllä on pettynyt. On pettynyt Anaheim. Pistepörssin top 3 ei riitä. Ei riitä. Nää hyökkäysketjut pitää säilyttää. 2 peliin 12 maalia. Jep. Ja Pasi Heino kättelee. Taputtiko vähän selälle, että poika. Yritäpä uudestaan. Noniin. Nyt kyllä. Nyt nousi odotukset kyllä niin maksimiin kuin voi olla. Joo, runkosarja heikko, mutta me voitetaan runkosarjan paras joukkue ekalla kierroksella. Me ollaan se varsinkin se lännen playoffien team to beat tällä hetkellä. Calgary Flames vastassa 44 voittoa. Avataanko champagnea pullot, jos tulee kappi? No totta kai. Kyllä mä sanoin Joonalle ennen liveä, että laittaa champagnea kylmään. Oi, playoffien eka kierros. Pettersson 11 pistettä, Pasi Heino nousi ratkaisu hetkessä 8 pistettä. Jäätävää plus-miinustakin näillä äijillä. Herran jumala, kukaan ei suorittanut ekalla kierroksella. Konsta Helhenius on -7. Nyt pitää Konsta herätä ja Vanhanen kanssa. Ei riitä tommonen. Calgary aina paha. Mä en tiedä, onko mä ikinä voittanut franchises Calgary. Se on toisella puolella brackettia Minnesota ja Dallas. Meillä on Calgary Flamesia vastaan. Calgary voitti 4-0 Seattle ekalla kierroksella. Samanlainen runkosarja kuin meillä. Noniin, mennään kattoo Calgaryn rosteri. Mut aivan täys luotto kyllä meidän joukkueeseen ton äskeisen upsetin jälkeen. Calgarylla Josep, Maier, Basha, Roos, Orr, Resny. Ei riitä. Ei chatti riitä tää joukkue. Meillä on parempi hyökkäys kuin Calgary Flamesilla. Pakisto on hyvä. Riidi, Parekki, DeSantis. Mut kyllä mä silti nostaisin mun pakki varsinkin syvyydeltäkin paremmaksi. Niilläkin on aika samanlainen rakennettu, että 3 kärkipakkia ja sitten 3 vähän niinku heikompaa. Anissimov 8. Niillä on paremmat veskarit kuin meillä paperilla, mutta meillä on parempi hyökkäys. Mitä ootte mieltä, chat? Paljon päättyy ottelusarja. Calgary päästi vaan 1,25 maalia per peli ensimmäisellä kierroksella. Meillä ei vieläkään yhtäkään YV-maalia näihin playoffeihin. Mä en tiedä, miten se on mahdollista. Noniin. Sitten mennään. Posin kautta. Nyt on hyvä fiilis. Me jatketaan tätä flowta. Ensimmäinen peli. Mutta me tykätään kyllä siitä underdog-roolista. Ei saa nyt liikaa nousta toi hattuun toi meidän menestys ensimmäisellä kierroksella. Ensimmäinen erä Calgary vasta. Ja Pasi Heino. Saman tien kapteeni laittaa statementin pöytään toisen rundin aluksi. Ensimmäinen erä. 3-1. Zetterlund, Sandi Pellikka ja Pasi Heino. Toinen erä. 5-3. Hintz Vanhanen. Me johdettiin jo 5-1, mutta sitten Kasper ja Josep teki. No niin 5-1 johto ei suleta, ei missään nimessä. Hei. 5-1 johettiin. 5-1 johettiin. Hyvä Hermansson. Siis sen jälkeen, kun me laittiin Hermansson kakkoskenttää, Josefson tullut takas, me ollaan tehty joka peliin, siis aivan käsittämätön määrä maaleja. Oliko muuvi laittaa Pasi laitaa? Totta! Onko muuten Pasi Heino sittenkin luontainen laituri? Siitäkö Pasi, ehkä Sanjosesta, tiedätkö, Pasi oli väärin peluutettu, sen takia se tehnyt 50 pistettä. Ja nyt se on vasta playoffeissa. Ollaanko säästetty Pasin niin kuin parasta ominaisuutta tähän asti? Vähän pieni kuitenkin keskellä, 175 senttinen. Nyt saa laidassa vipeltää miten haluaa. Näin. Ja toinen peli Calgaryin vastaan. Voitetaan heti vieraan ensimmäinen ottelu.
Samaa vaan Game 2. Täysluotto tähän joukkueeseen. Ensimmäinen erä, toinen peli. 1-0 Pohjoismaat johtaa. Ja 2-0. Pasi Heino. Mitä täällä Pasi tapahtuu? Nyt on ihan älytöntä meininkiä. Lusikkapolkapuolen veto on todella petollinen torjua. Maalivahdin on lähes mahdotonta päätellä, minne kiekko menee, ennen kuin on liian myöhäistä. Toinen erä. Ja Kälkäri tekee 2 maalia tasoittaa, 2 maalin takaa 3 erää. Ei mitään. Täysluotto joukkueeseen vielä. 2-0 olisi iso. Ei jaksa hinkata taas nyt voitto kerralla, häviö kerralla. Ja Elias Pettersson. Se on se ykköskenttä nyt löytänyt. Pettersson keskelle Pasi Laita, Hermanssoni. Ja näin. Ja tää Hermansson on ollut aivan elukka nää koko playoffit. Siis 6 minuuttia kellos. Maier ei suleta enää. Mutta me ollaan päästetty tosi paljon maaleja nyt näissä, vähän niinku kaikissa peleissä. Siitä mä oon vähän huolissani. Mutta jos me joka peliin tehdään 5 maalia, niin eihän meitä voi voittaa. Mistä Dynastiasta ei GM Pesosenkaan puhuta? Mitä nyt siellä on tommoista negatiivisuutta chatista? Nyt mietitään vaan sitä seuraavaa Stanley Cupia. Lähetä mihinkään tommoseen. Ai että. Katsotaan nyt vielä. Mä muistutan vielä kaikille, mutta itsekin muistuttaa, että Elton Hermansson, 27-vuotias. Me ollaan Calgarysta. Mistä me otettiin Hermanssoni? Eikö Hermansson oli free agentista? Ja Calgary on luopunut Hermanssonista. Ja upottaako vanhaa seuraa vastaan 6 maali 9 playoff-ottelu? Ja mikä sieltä tulee? Joka ikinen äijä nyt! Perkele! Terve Marasello, 24 €. Huhhuh! Ai että! Ton jälkeen on hyvä mennä Game 3. Ja lisää, jengi on haipeessa. Yli 5 maalia joka peli. Marcelo laittaa 24 €. Saadaan vähän jengin Stanley Cup-kassaan lisää massi. Noniin, ensimmäinen erä. Miettikää niitä juhlia, mitä me saadaan näillä lahjoituksilla. Toinen erä, 1-1. 2-2. Sandi Pelikka 2 maalia. Siis meillä on se joka pelissä niinku eri pelaajat YV. Olisiko vihdoinkin YV-maali? Me ei kyllä tehdä YVllä siis ikinä. Mitä ihmet YV? Mikä tää YV on? Jos jotain nyt pitää parantaa, niin YVtä. Me ollaan kyllä joka pelissä pystytty tekemään 2-2. Come on. 3-0 taas sarja. Nyt ei anta Calgarylle yhtään mitään. 3 minuuttia kellossa ja Kasper. Aivan loppuhetkillä. Ei hätä. Me johetaan silti 2-1 tätä ottelusarjaa. Kyllä. Ankat kaatu. Se on Calgary vasta seuraavana. Ei hätä. 1 häviö. Se oli nyt eka häviö 4 peliä, mutta ei anneta se häiritä. Me tullaan seuraavaan peliin. Ja hoidetaan tätä homma. Noniin. Sitten mennään. On läpeensä taitava joukkue muuten. Heillä on liikkuva puolustus ja riittävästi hyviä hyökkäjiä. Hyvä tasapainoinen joukkue. He voivat pelata monella eri tavalla. Ensimmäinen erä. 2-1. Setterud ja Pasi Heino. Jälleen kerran se ottelu ensimmäinen maali. Toinen erä. 2-2. Ei tää helpolla tuu. Minuutti kerralla. Kyllä se Calgary laittaa tiukille, mutta Pettersson. Mutta me koko aika vähän niinku johetaan tässä sarjassa ja Hermansson, come on. Et Calgary joutuu koko aika jahtaa meitä. Ei se vaan. Niiden pitää kuitenkin voittaa 4 peliä. Niitä on pakko ottaa jossain vaiheessa vähän niskautet, jos ne haluaa voittaa meitä tässä sarjassa. Mutta ei tällä hetkellä ei näytä siltä. Hermansson jälleen. Mä en tiedä, miten toi Hermansson tekee joka ikiseen peliin maalin. On se YV kuitenkin 4%. No mutta nyt hommat toimii. Nyt ei muuteta yhtään mitään. Se YV oli 0% niillä mun omilla YVllä, niin nyt mä oon antanut vaan noilla GM-YVllä mennä. Tai noita coachi-YVllä. Mutta joo, meidän YV on aivan katastrofaalista. Eikä meidän AV-kaan nyt mitenkään hyvää ole. Mutta se on sama kuin runkosarjassa. Siis erikoistilanteet ei toimi. Mutta me on tehty melkein 4 maalia per peli. Kamo. Ja Calgaryä vastaan. 3-1 ottelusarjan johto. Nyt ei laita mitään motivaatiopuheita. Me otetaan kylmän viileästi tästä näin. Erä kerrallaan, 4-1. Calgary kotikentällä, Calgary unille ja me ollaan matkalla konferenssifinaaleihin. Ensimmäinen erä, 1-1. Ja kato, YV-maali. Toinen erä, 2-1, just näin. Anton Lundell alivoimalla. Heti kun mä vähän haukuin, että noi erikoistilanteet ei toimi. Ja Konsta Helenius, heräähän se. Ollut meidän playoffien lammasta haaste. 3 lammasta Konsta Helenius, -7 eka kierros. Nyt sitten toisella kierroksella nousee esiin. MM-kulta Konsta. Kuka mahtoi bonkata Hermanssonin vapaalta markkinoilta? Onko Henu? Onko scouting staffi tehnyt duunia? 2 minuuttia aikaa. Viimeinen minuutti. Ja Lekkerimäki. Calgary vastaan ei tarvitse mennä katsoa kättelyitä. Se on
ja Calgary unille. Ensimmäistä kertaa tässä franchisessa Euroopan Pohjoismaat, Team Pohjoismaat on konferenssifinaalissa. Me ollaan voittu Calgary 4-1. Calgary on ollut edellisten franchiseen tietynlainen peikko, varsinkin Anaheim Ducks franchisessa GM-taamen päällä. Me voitettiin President's Trophy-voittaja Anaheim Ducks. Kuka tätä junaa enää estää? 50 voiton Minnesota Wild. Voidaan katsoa pisteet jo toisen kierroksen jälkeen. Elias Petterssonilla on 17 pistettä 12 peliin ja Pasi 15 pistettä. Lucas Raymondkin piste per peli. Ykköskenttä on aivan käsittämätön, mutta Elton Hermansson eniten maaleja pudotuspeleissä. Käsittämätön kaveri. Onko mitäs plus-miinukset? Miltä ne näyttää? Konsta Helenius, -5. Mut 7 pistettä kuitenkin Konsta pystynyt tekemään ja Vanhanen. Ei noin suomalaiset laiturit, nyt vähän tarvitaan parempaa. Emil Vinni. Ja Vinnikin keskinkertaista maalivahtipeliä, 90,7%. Ehdottomasti Vinnikin pystyisi parempaa. Mutta tuntuu, että joukko ei pelaa mitenkään niinku ylärajoilla ees ja me voitetaan näitä sarjoja tälleen niinku aika kivasti. Niin tää on loistava merkki. Katsotaan muuten koko playoffien pisteet. No siellä kato, Pettersson taistelee koko playoffien pistepörssin voitosta. Voisittekin katsoa seuraennätykset sitten, niin näet koko 10 parhaat maalintekijät. Okei, toi on muuten hyvä. Joo, katsotaan tämän kauden jälkeen voidaan. Keskitytään nyt tähän nykyiseen ja tulevaan. Teidän pitäisi kertoa, mistä mä löydän ton. Sitten on Minnesota Wild, Kaprizov, Roslovi, Coronato. Ei oo erikoinen Minnesota. Kaprizovkin 38-vuotias. Come on, hei, ei oo yli 90 overall hyökkääjiä. Ei oo yli 90 overall hyökkääjiä. 85, 84. Beckgren on siellä, joka mehän vaihdettiin Zetterlundiin Beckgreni. Vaihdettiin neloskentäpelaajat päikseen. Siellä on, ei. Quinn Hughes ja Faber on kyllä ikävä pakkipari. Mutta senkään jälkeen niin ei ole syvyyttä. Ja 83 veskari. Paljon päättyy ottelusarja. Kyllä meidän pakko, voitti 50 peliä runkosarjassa, mutta me ollaan parempi, me ollaan vahvempi. Meillä on täys momentum. Me ollaan voitettu molemmilla kierroksilla se ensimmäinen vieraspeli. Nyt mennään. Nytkin voitetaan se eka peli, ensimmäinen erä. Ja sitten tää pelleily loppuu aivan saman tien. Pitää olla hereillä tähän konferenssifinaaleihin. Saman tien 3-0 Minnesotalle, toinen erä. Okei, 2-3. Ja Pasi Heino, joukkueen kapteeni, 2 maalia. Ottaa jengi reppuselkaan. Hyvä Pasi. Mitä? Saadaanko vielä taso? Ja YV. Nyt YV olisi iso tehdä. Ei, vitsi toi YV kesti muuten vähän aikaa. Minuutti kerralla. YV Minnesotalle. Yes. Chatti huutaa Pasi ja Hermanssoni. Siis samat miehet joka ikisessä pelissä. Pasi ja Hermansson. Elias Pettersson. Siis aivan käsittämättömiä kavereita. Sandi Pelikka tehnyt tehoja. Noustaan 0-3 Minnesotaa vastaan. Minuutti kerralla. No niin, kuka tekee se ratkaisumaali? 32-30 on kyllä niin tasainen peli kuin olla ja voi. Kuka tämän pelin ratkaisee? Ja Marchenko. Onko siinä? Ja vieläkin Lukas Pettersson. Ei mene noustaan vaan kerta toisensa jää. Vitsi, tää on hyvä hyökkäys täällä jo. Mutta me päästetään liikaa maaleja nyt. Katseet kääntyy vähän puolustukseen ja Vinniin. 2 minuuttia. Viimeinen minuutti. 25 sekuntia. Noin. Kyllä me mennään Game 1 jatkoajalle katsomaan. On se pakko. Mun tää niistä tänne enää. Siis tää jengi nousee kerta toisen jälkeen alta vastaan ja asemasta. Käsittämätön. Pasi Heino ja Hermansson pelaa niinku itteensä tonne hallin kattoon kyllä franchisein jälkeen. Niinku franchise seura-ikoneeksi. Noniin, Josefsson, Lucas Raymond, Pettersson. Kuka sen ratkaisee? Onko Pasi hattutemppu jopa? Nyt me ollaan jotenkin matalalta kuvakulmassa. Faber, viivaa. Mitä keksii Raymondi? Come on, Lucas Raymond! Saman tien! Ei jäädä ihmettele! Noustaan 3-0, laitetaan juhlat pystyyn Minnesotassa ja sarja 1-0. Just näin. Käsittämättömän iso maali. Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peliin! Minnesotalle 3 maalia ekaan erään ei siltikään auta. Ihan käsittämätön määrä, siis... Miten me tehdään näin paljon maaleja? Meillä on 3,92 maalia koko playoffeissa. Ensimmäinen erä. Game 2. 0-0. Toinen erä. Pelkääkö Minnesota 2-0? Me joudutaan jahtaa Minnesota nyt liikaa. Me ollaan kerran oltu johosta sarjassa ja se oli toi jatkoaikamaali.
Pitää saada se johto, Sandi Pellikka kavennus. Pellikka on kyllä tehnyt hyvin tehoa, Boldi YVL. Tuntuu, että Minnesotakin nyt molempiin peleihin pystynyt tekemään 3 maalia meitä vastaan. Vähän liian helposti tulee nyt maaleja omiin. Nyt näyttää, että meidänkin hyökkäys vähän hiipu tähän matsiin. Ei voi odottaa hyökkäykset, että joka matsiin pystyy tehdä sitä 5 maalia. Sarja 1-1. Okei, mutta ei mitään. Me varastettiin kuitenkin kotietu. Mä oon vähän huolissani siitä, että musta tuntuu, että Minnesta on vähän niin kuin hallinnut molempia matseja loppujen lopuksi. Teressi, ei tässä ole mitään, ei meillä ole mitään muutettavaa vielä. Ehkä niin kuin puolustusmaalivahtipeli mä ottaisin nyt pieneen tikun nokkaan, eikö niin? Jos me mennään katsoa nyt kalenteriin ja näitä niin kuin viime sarjoja, viime pelejä ja ihan miten me ollaan voitettukin näitä pelejä. Niin 7-4 voitto. Anaheimia vastaan 6-5 voitto, 6-3 voitto, 7-4, 5-3, 3-2, 3-2, 4-2. 5-4 voitto. Paljon menee maaleen omiin. Nyt game 3. Eka kotipeli konferenssifinaaleissa. Ensimmäinen erä. Come on. Ja vihdoinkin päästiin ottelun johtoon varsinaisen peliajalle. Sandin Pellikka. Toinen erä. 1-1. Jack Roslovic. Tää on hikinen tää Minnestan joukkue. Ei tuu mikään peli nyt jotenkin helppo. Ehkä jotenkin toi puolustuskin. Minnestalla oli vähiten maaleja playoffeissa päästettyjä. Ja Lukas Pettersson. Come on. Todella tärkeä maali. Pettersson hommattiin Anaheimista. Oliko hyvä hankinta? Vaikka vähän tuli viime rundilla fiilistä, olisi pitänyt pitää se Hörqvisti. Peluttaako edelleen vaan ylintä 4? Joo, kyllä. Yli 4 pelaa pakeista. En mä sitä muuttanut mihinkään. Homma toimii, niin turhasta lähtee muuttaa. 5 minuuttia jäljellä. Otetaanko 2-1 ottelusarjan johto? Nouseeko Minnesta? 11 sekuntia. Ei voi 10 sekuntia ennen loppua. Ei voi 10 sekuntia ennen loppua. Krista. No, se ei auta, kun mennään ottaa toinen jatkoaika tähän näin. Älä viitti. Ketä siellä on ollut kentällä, kun omissaan soinut? Rupeaks näkyy meidän joukkojen jännitys? Ei tullut tommosia sulamisia kyllä ensimmäisellä kierroksilla. Vinni 90.3. Jep, siis... En ihan täysin paska, mutta ei Stanley Cupia voi voittaa 0%. Ei voi voittaa. Kyllä mä annan kenttäpelaajille kuitenkin aivan puhtaat paperit näistä playoffeista. Vinni pitäisi vähän parempi olla siihen playoffeihin, mutta olihan sen tiedosta, meillä ei niinku aivan sitä ykkösmaalivahtia ole. Semmoista selkeätä. Roslovic. Tää on jännä, miten tää kuvakulma, niin tää on niinku eri joka pelissä riippuen areenasta. Kotikentällä ollaan. Kato kun kotifanit. Täällä on pyyhkeet heilu. Tuleeko kotona mukaan tähän näin? Pasi Heino, Pasi ampu. Mä oon fanejen joukossa. Playoff-tunnelma. Koronata kiinni. Hieno niitti. Hyvä Sandi Pellikka. Toiseen suuntaan. Raymondille. Lucas Raymond. Niin. Tämmönen puol sokkopassi keskelle, missä ei ole yhtään omaa, oli kyllä katastrofi. Mutta Sandi Pellikka on mies paikallaan. Vanhanen voisi tehdä jotain. Vanhanen on ollut aivan jätettä koko playoffit. Roslovic. Hermansson. Vanhanen laittaa Petterssonille. Nyt on hyvin tilaa. Pettersson. Mitä keksii Pettersson? Pettersson! Rystyllä ja Blackwood torjuu. Aika hyvin, aika lailla päästi minne sitä kävelee tuohon. Kaprizov, joukkujakapteeni, siellä ihmetellään. Oliko se Eisomasi, oli tulos kentälle, mutta Colton sanoi, että sä menet ihan sinne penkin päähän. Jakko viiva. Hermansson. Edvinsson ampuu. Ei. Marchenko. Boldi. Oikeat sisään. Keskusta tiiviinä, vaan nyt on Marchenko ikävä ja hyvä Vinni. Näitä tarvitaan nyt isoja koppeja Vinniltä. Pitää outplayaa Blackwoodi tässä sarjassa. Kakkosketju ja Hermassa laittaa pelin poikki. Se voi hyvin olla, mutta nyt menee kolmoskenttä aski. Kolmoskentässä ei vitsi mikä paha. Ikävä hävitä jatkoajalla näitä puolustuspaa-aloituksia. Meillä on Lukas Pettersson, sitten meillä on... Ketä meillä oli kolmosessa? Mähän on ihan unohtanut jo. Lukas Pettersson ampuu. Ei mene sisään. Sitten ketä meillä meni? Hintsi ja Barkov oli nelosessa. Oliko Lekkerimäki ja joku hyvä niitä? Edvinsson. Vanhanen. Eikö niin Vanhanen oli kolmosessa jo? Vanhanen. Vasemmalta. Vaan meidän trade deadline hankinta. Maselliin vaihtuu. Pettersson ampuu. Blackwood torjuu. Painettavaa. Yllättävän hyvin pelaa noin Minnesota 80-overilla paketin kiekolla, vaikka ei jostain ykkösparia. Kato just kun sanoin, niin hirveä katastrofi. Hyvää painettavaa.
Edvinsson. Kutia vaan. Ja viiva. Onko irtopaloilla? Ei ollut. Boldi. Boldi vasemmalta. Keskusta tiiviinä. Syvään tulee. Piiparina. Laittaa paki Edvinssonille. Pettersson. Anton Lundell. Oikealta sisään. Mitä keksii Lundell? Haastaa oikealta. Se on tuplattunut Lundell. Ei pääse mitenkään sieltä. Vai taisteleeko Lundell vielä itselleen playoff-kokemuksella, Stanley Cup-kokemuksella? Josefsson. Ollut vähän ylävartalovammaa playoffeissa, mutta ei ole, Josefsson ei ole se häiritä. Vinni torjuu. Ensimmäinen erä. Tai ensimmäinen erä kuin ensimmäinen ketju. Mä laitan kuitenkin kolmas pari. Eka pari on kuitenkin vähän... No en mä ehkä olisi pitänyt laittaa eka. Ne oli kuitenkin aika vihreällä. Mä laitoin kuitenkin aivan täysin freesit pelaajat. Hakansson laittaa Pasi. Ratkaiseeko Pasi Heino? Joukkueen kapteeni. Pasi, Pettersson. Hyvä haasto keskellä. Mä tykkään, että aggressiivisesti lähdetään keskustaa maaliin kohti. Pasi, painetta nyt Pasi. Taistelee. Toi on ehkä vähän Pasin ongelma tommonen. Ei oo samanlainen puolustuspää pelaaja kuin Kovalakki. Ja kun joku laittoi Minnosta pelaajan tuonne vaihtoaitio. Edvinsson oli pikku niin. Bröber, Kristall. Läpäästä Kristalli. Kristallihan tasoitti tämän pelin 10 sekuntia loppu. Lucas Raymond. Mitä keksi? Menettää. Jos just tulitte paikalle, niin konferenssifinaaleen mennään. Team Pohjoismaiden viimeisellä kaudella ja... Sarja 1-1 Minnosta vastaan. Lucas Raymond Hakanssa. Me tarvitaan uutta ketjua nyt. Raymond, Bröberi. Annetaan mennä vaan, nyt ei muuten vaiheta. Nyt on nimittäin hyvän näköinen hyökkäys. Vaikka onkin vähän energiaa. Hei, no mikä passi Pasilta! Kattokaa nyt, kun se rystylätty lähtee, kun Wayne Gretzkyllä konsonaa. Ja Bröberi. Trade deadline hankinta. Toinen jatkoaika voitto konferenssifinaaleissa. Nyt me voitetaan tärkeillä hetkillä näitä matseja. Ja Pasi, onneksi mä oon laittanut pelaajia vaihtoon. Vaikka Pasi vääntänyt pitkän vaihdon, mutta joukkueen kapteeni taistelee loppuun asti. Ja Philip Röber, mä tykkään, että kolmas pari äijä, tiiäks, se näkee sen oman chanssinsa, että nyt mä käyn ratkaisemaan ton pelin tuon hyökkäyspäässä ja siellä lepää. Pasi ja jengi huutaa Pasi. Kannu haise. Mä haettais lisää juotavaa, loppuu vesi koko aika. Ääni loppu. Stanley Cup tulossa. 2 voiton päässä Stanley Cup-finaalista. Joo, nyt tässä on nesteytys loppu kesken. Jokaisella huippu GM:llä pitää olla nesteytys kunnossa. Noniin. Se on 4. peli edelleen kotikentällä. 2-1 johdetaan ottelusarja. 2 jatkoaika voittoa olla voittu Minnesotasta. On ollut tiukkoja pelejä. Mutta me kuitenkin pakko Minnestan päässä vähän pyöriä se, että me ollaan voitettu jokainen tiukka. Taas Minnesota tekee ensimmäisen maali. Mutta me ollaan koko ottelusarja jahdattu. Niinku jahdataan. No niin, ja saman tien. Siis tätä mä meinaan taas. Minnesota tekee siis ekaan 4 minuuttia konferenssifinaaliottelussa 4 maalia. Nyt on kyllä niinku rahoille tullut vastinetta yleisölle. Käsittämätöntä. Mutta jotenkin Minnesota nyt pystyy koko ajan tekemään noita ekoja maaleja. Mä oon vähän huolissani tosta noin. Faberi. Älä viitti. Meillä on 18 laukausta ja Minnesotalla 5. Siis nyt pitää jäädä 1 kiekko kiinni oikeasti meidän maalivahdilla. Me pyöritetään monen 100 000 juttua ja te tuutte mulle naureskelemaan. Tässä on veskarit naureskella, vaan nyt pitää ottaa sitä kiekkoa kiinni. Siis ihan oikeesti. Ei tolla maalivahtipelillä, niin ei kyllä hyvä heillä. 11 vetoa 4 sisään. Ei herran jumala, Bekreen oma koira puree. Nyt on ollut erikoinen matsi. Siis ainakin tilastolta näyttää, että me ollaan oltu kyllä aika hyvin mukana tässä, mutta 6-2 on taulussa. Pitääkö meidän antaa Kokolle mahdollisuus? Sarja tulee meille 2-2 tilanteesta takaisin Minnesotaan, ellei tässä tapahdu jotain aivan ihmeellistä. YV. No vielä voisi tehdä. Ei me tehdä, joo. Lekkerimäki. Mutta taas, kato 4 maalia. Tää pitää riittää. Pasi Heino! Vieläkö? Hei, nyt mennään katsomaan. Nyt on semmonen comeback tulos viimeisen 6-2 häviöllä. Eikö me oltu 6-2 häviöllä? Viimeinen minuutti. Herran jumala. Vieläkö nähdään comeback? Siis 5 maalilla sun on pakko voittaa jääkiekkoottelu. Eikö niin, chatti? Lundell, Helenius. Kakkoskenttä.
Josefsson. Matusek. Painettavaa. Anton Lundell. Nyt se peli taas ohi. Noustaanko 2-6? Siitä kun olisi päässyt vedolle Hermansson, mutta ei. Kristal. Sandi Pellikko. Se 6-5. Mikä tää matsi on? Josefsson. Josefsson! Ja Hermansson irtopaloilla. Hyvä. Nyt Veska pois ja ykkösketju. Veska pois ja ykkösketju. Näin. Noniin. Come on. Me ei haluta mennä 2-2 tilanteesta takas Minnesotaan. Se on niin eri johtaa sarjaa 3-1. Sandi Pellikka, Reimondi! Ja irtopala on siellä Edvissonilla. Uskotteko, me tasoitetaan tää peli vielä. Nyt on hyvä buuki. Nyt on hyvä buukin miehillä. Pasi voittanaa, Pettersson voittanaa aloitukset, sit vaan kiekkoa maalilla. Pasi teki jo äsken yhden, nyt tekee toisen. Hughes. Paine vaan. Hyvä, hieno Pettersson. Pettersson! Pasi! Taistelkaa. Minnestä tasoitti se yhden pelin 10 sekkainen loppuun. Nyt on meidän vuoro. Faberi. 11 sekuntia. Nyt pitää täys paine nyt. Ei. Kyllä se vaan näin jo, että Minnestä tasoittaa ottelusarja. Mutta oli loistava yritys. Kyllä 5 maalilla pitää pystyä voittaa playoff-ottelu. Ei voi mitään, niinku ei. Kyllä katseet kääntynyt puolustukseen ja maalivahtipeliin. Hyökkäys on antanut niinku aivan kaikkensa näitä playoffeissa. Siis joka ikisessä matsissa ihan käsittämätön määrä maaleja. 2-2 ottelusarjatilanteessa. Mulla tekis mieli laittaa Kokko maaliin, mutta en mä pysty. Vinni on ollut se on ollut koko playoffit se meidän ykkösveskari. Mut 9-0-0%, 3-2-4 päästöjen maalin keskiarvo. Me tarvitaan vaan parempaa. Mitä Minnestä veskari on pelannut? Kiinnostaa esimerkiksi. No kato Blackwoodi 9, se torjuu 2% paremmin kiekkoa kuin meidän veskari. Helenius penkille. Jengi haluaa Helenius penkille. Konsta ei kyllä paljon näkynyt. Ykkös- ja kakkoskenttä edelleen. Katsotaan nyt. Konsta on -10. Toi on kyllä aivan käsittämätöntä Konsta. Siis aivan käsittämätöntä. Ja kakkoskenttä muutenkin. Lundelkin -7. Mut en mä voi muuttaa noita hyökkäysketjuja. Me tehdään niin paljon maaleja. Game 5. Tää on tärkeä voitto. Me ei haluta taas olla siinä tilanteessa, että meidän on pakko voittaa 2 peliä putkeen. Minnostaa vastaan. Ja vielä 1 peli vieraissa. Nyt. Tää pitää hoitaa tää game 5. Minnesotassa. Mennään minuutti kerralla. Ensimmäinen maali. Saatasko se? Ei johattais koko aika. Hyvä Hermansson! Äijä on isäntää. Jos joudun nostaa Ruotsin pelipaidan, niin kun teki Hermanssonin pelipaita, mutta Kaprizov. Ottelun ei voi taas 6 vedolla mennä 2 sisään. Ei voi! Ei voi! Ei voi! Katuks tää maalivahti? Toinen erä. Ei tää maalimäärä, mitä meillä menee omiin, niin on aivan käsittämätön. Mä en tiedä, mitä täällä tapahtuu. 10 jäljellä. Helenius, no niin, Helenius herää tähän sarjaan. Zetterlundi. Kato, kun me joka pelissä pystytään tekemään. Mut ei voi, tää on ihan käsittämätöntä. Tää on aivan käsittämätöntä. 25 minuuttiin 20 laukauksella 6 maalia. Se on olisi niinku semmonen vanha kunnon pahviveskari siellä maalissa. Liimattu vaan niin tolppia kiinni eikä liiku mihinkään. Raymond, meillä on taas tehty 4 maalia eikä riitä. YV, vieläkö noustaa? Ei saatana. Vanhane, vieläkö? Viimeinen minuutti, 20 sekuntia. No ei. Me ollaan 2 peliä putkeen hävitty 6-5. Siis 5 maalilla me ollaan hävitty 2 peliä putkeen playoffeissa. Auttakaa nyt tota hyökkäystä, herran jumalaa. Me ollaan 2-3 häviöllä ottelusarjassa. No niin, pelisuunnitelma. Nyt pitää tässä puolustuksella jotain ja Kokko menee maaliin. Mä en voi laittaa Vinniä enää maaliin. Mä en pysty. Jos on 2 peliä mennyt 6 maalia molempiin peleihin, niin ei vaan niinku, ei pysty. Vai mitä? Totta varmaan samaa mieltä, ei vaan niinku perinteinen. Nyt mennään kaikilla. Okei, no mä annan coachi saa päättää mikä on parasta, se on hyvä. Nyt Kokko. Sä oot koko playoffit istunut penkillä. Mä en kenttäpelissä ei muutu mikään. Me tehdään 5 maalia per peli. Se riittää. Se nyt oikeasti riittää tähän hommaan. Pakko riittää.
Me ollaan vieläkin 2 voiton päässä konferenssifinaalista. Nyt vaan pitää voittaa 2 putkea Minnesotaa vastaan. Kokolla ei ole ollut mikään paras tässä franchisessa. 1 huippukausi, mutta nyt vaan pitää laittaa joku muu kuin pinnimaali. Totta! Vaid laittoi Meriläisen maali. Mitä? Loukkaantuko toi Blackwood? What the hell? Minnesota. Hetkinen. Mikä juttu tää on? Okei, Roslovikko on ensinnäkin loukkaantunut. Se on niiden ykköskentän pelaaja. Toihan pitäisi olla meille ihan jäätävän iso etu. Ja Vaidillekin on riittänyt. Onhan Vaidillekin tehty maaleja. Nekin laittaa Meriläisen maaliin. Nyt on mielenkiintoista. Ja nyt. Kaikki tai ei mitään. Tää voi olla tämän franchisein viimeinen peli. Minnesta vastaan. Game 6. Minnesta johtaa 3-2 tätä ottelusarjaa ja Lucas Raymond. Mutta mulla on luotto. Me otetaan se Game 7 vielä. Mutta me tehdään maaleja, mutta nyt vaan omissa. Kaikki fokus sinne omaan päähän. YV heti Minnesotalle. Kestäkää. Minä 30 sekuntia kerrallaan. Toi oli käsittämättömän iso toi Raymondin maali. Mieluit ei heti näitä jäähyjä. Nyt pois sieltä boksista. AV ei ole missään vaiheessa ollut hyvä. Nyt ollaan kestetty heti 2. Nyt ei yhtään boksia enää. Siis pakko pysyä pois tuolta jäähyltä. YV Pohjoismailla. Tää on kyllä hikistä mennä 30 sekuntia kerralla ja Elias fucking Pettersson. Iso maali. Noniin, 2-1 johto. Mutta tässä on siis 2 viime peliin molemmissa on tehty 11 maalia. Te tiedätte, että tämä 2-1 johto ei riitä siis yhtään mihinkään. Mutta Kokko on pelannut hyvin. 13 vetoa 1 sisään. Vedot on aika tasan nyt. Nyt saadaan maalivahti. Siellä on kuitenkin Meriläinenkin toisessa maalissa. Kuvittele molemmalle veskarille ensimmäinen peli näissä pudotuspeleissä. Pohjoismaille YV. Nyt tosta kun me pystyttäisiin tekemään 3 yhteen, mutta Hermanssonhan tekee. Nyt on Game 7 taas haisee. YV, kuinka Minnestalla on siis nyt oikeasti kenttäpelaat pois sieltä boksista. Siis ei voi koko aika olla jäähyllä. Kyllä jos me tarpeeksi annetaan Minnestalle paikkaa, niin kyllä joka ikinen joukkue torjuu. Meille riittää tällä hetkellä tämmönen 90%. Siis jos meidän veskari saa 90% kiekosta kiinni, se riittää. Oikeasti. Me tullaan tähän kerran tekemään se maali tai 2. Kunhan omi ei mene enempää kuin 1. Mieluummin ei sitä yhtäkään. Noniin. YV, kamo, tehkää nyt, mä luotan. YV toimii nyt. Toimittaa? Ei toimita. 3-2, 14 ja Pettersson. Mä sanoin, tää on yksi parhaista hyökkäyksistä, mitä mulla on ollut franchisessa. Tää on aivan käsittämätöntä, miten playoffeissa 3 peliin putkeen me ollaan tehty 5 maalia. Kunhan nyt omissa pysyy jotenkin fiksusti tää homma, niin me voitetaan tää sarja. Se on 7. peli, boys. Te tiedätte jo. Noniin. Ollaanko me valmiita? Sitten kärkipelaajat, Game 7. Tää voi olla teidän viimeinen peli Team Pohjoismaissa. Se on Stanley Cup-finaalit tai aivan käsittämätön sydänsuru ja konferenssifinaalissa Game 7 ulos. Se on aika. Rupeeks teilläkin sydän vähän tykyttää enemmän? Mulla on vaan... Me tarvitaan puljua tähän hetkeen. Is it time, boys? Is it time? Sitten mennään. Noniin, tarvitaan se ensimmäinen maali. 1 voiton päässä Stanley Cup-finaaleista. Minnesotas, me ollaan vieraskaukalossa. YV heti Minnesotalle. Vitsi. Hyvä! Minnesota oli melkein 10 laukausta. Nyt jengi ei tullut hereillä nyt tähän Game 7. Come on, Lucas Raymond! Toinen peli putkeen kuin ensimmäinen maali. Ja mennään. 8 minuuttia. 7. YV taas. Ei voi taas mennä minne. Miten me otetaan näitä jäähyjä näin paljon? Nyt coach pitää... Mitä ihmettä nyt? Vähän nyt palttia niiden jäähyjen kanssa. Me kestetään joka ikinen YV. Ja Lekkerimäki 2-0. Herra jumala. Pinni on maalissa. Ei. Auttakaa. Mut mikä ensimmäinen erä Vinniltä? Hetkinen. Hyi saakeli. Mitä se Vinli siellä maalissa tekee, se automaattinen veskarivaihto? Ei jumalauta. YV, siis tää jäähyjen määrää. Miten me voidaan olla 3 kertaa erässä jäähyllä?
Mut 2-0 johto. Mut muistakaa, Anaheim Ducks sulita meitä vastaan. Koko sarjassa meillä on tehty ihan käsittämätön määrä maaleja. Ei ole kauhean luottoa tähän 2 maalin johtoon. Mutta on se kivempi johtaa 2-0, kun olla häviöllä 2-0. Noniin. 3 minuuttia. Nyt kyllä Vinni pelaa Poffeen parasta peliä. Näin. Ja viimeinen erä. Nyt defend. Pitää vaan puolustaa. No f***ing goals against anymore. Pitää vaan puolustaa. Ei päästetä Minnesota maalin päähän. YV. Miksi joka erä pitää aloittaa alivoimalla? YV meille. Voitaisko mekin tehdä? Ei helvetti, ne tasoittaa tämän pelin kohtaa. Puolustakaa! Taistelkaa, raattakaa, blokatkaa! Pelatkaa niin kuin olisi teidän elämä kyseessä nyt. Jokainen blokkaa ne laukaukset. Puolustakaa tiiviisti. Vinnillä 30 torjuntaa jo. 5 minuuttia kellossa. 4, 3, 2, 1. 2 minuuttia 30. Kyllä tää on pois pakko katsoa tää Game 7 loppu. Me ollaan 1,5 minuutin päässä Game 7:istä. 1,5 minuuttia. Noniin. Sitten taistellaan. Ketä meillä on kentällä? Meillä on kakkoskenttä, tää on vähän ollut heikko. Kotona ei nyt enää yhtään mitään. Veleno. 1,5 minuuttia. Herra jestas, nyt se keskustaa. Minuutti jäljellä. Konsta Helenius. Käykö Konsta ratkaisee? Minnestä ylihyökkää? Meriläinen torjuu. Minnestä on kyllä kovasti vaan luottanut tuohon Meriläiseen. Ykkösketju menee. Ykkösketju jo. Parhaat pelaa nyt. Pettersson, Raymond ja Pasi Heino, kapteeni. Meillä on just ne pelaajat tällä kentällä, ketä me halutaan. Vitsi, toi Lucas Raymondkin on noussut esiin näissä pudotuspeleissä. Kaikki ne treidit on ollut se arvosta loppujen lopuksi. Edvinsson, Lucas Raymond ja Sandin Pellikka, Stenberg. Te muistatte sen. Ilman sitä treiditä ei olisi mahdollista. Pettersson, Heino, Lucas Raymond. Kaprizov. Me ollaan 30 sekunnin päässä Stanley Cup-finaalista. Roslovik, tullut loukkaantumiselta takaisin. Minnestä ottaa maalivahin pois. Syvää. Pettersson. Laittaa Pasi Heinolle. Nyt pitää Pasi saada pois sen alueelta. Pasi, pura Pasi! Pasi, pura se kiekko nyt! Ei voi jäätyä tämmöisellä hetkellä. 1 purku, niin se on siinä. Pasia neppailemaan tänne. Syvää. Näkyykö tossa se pieni ikä? Kaprizov. Koronato. 6 sekuntia. 5. Joudutaan rikkomaan. Kuka meillä aloittaa? Ykkösyyve. Joo. Se kuulostaa hyvältä. Coach ei ole tyytyväinen. Vielä saisi jonkun aloituskuvion Minnesota. 5 sekuntia. 5 sekunnin päässä Pohjoismaat Stanley Cup-finaalista. Anton Lundell vastaan joku numero 10. Pakko voittaa Lundell tää. Lundell sitoo. 3 sekuntia. Matusek! Ja Emil Vinni! Mikä torjuntaja siellä on? Näin. Se on Stanley Cup-finaali Team Pohjoismaille. Kuka olisi uskonut viimeisellä kaudella? Mistä hatusta tää tarina on vielä tullut? Pisteellä playoffeihin ja Stanley Cup-finaaleihin. Pasi Heino halusi tehdä... Pasi Heino on ginkeri, punaiset hiukset, jumalauta. Sytyttää vielä enemmän. Kyllä tää... Katsotaan, koskeeko Pasi pokaali? Ei koske. Pasi tietää, että on isompi kaloja vielä saatavan. Nyt täytyy sanoa, että onneksi Vinni jäi maaliin, mutta toi oli kyllä... Vinni päätti pelaa yhden hyvän pelin tässä sarjassa ja se oli sitten Game 7 yhden huilipäivän jälkeen, mutta annetaan mennä tälle. Kaikkien aikojen joukkue. Onko kaikkien aikojen joukkue? 2 Game 7 voittoa. Kuka on vastassa playoffeissa? Kuka aloittaa finaali? Totta kai Vinni aloittaa ton jälkeen. Pakkohan niitten on aloittaa. Muistakaa se, että idässä ei kukaan joukkueen runkosarjassa saanut yli 100 pistettä. Me ollaan voitettu jo 2 yli 50 voiton joukkuetta lännessä. Meillä on vastassa 44 voiton New Jersey Devils. Tää on se. Siis kaikki tai ei mitään. Tää pitää hoitaa nyt. Mennään katsoa pelaajatilastot. Pettersson, Raymond,
Pasi Heino, siis on aivan käsittämättömässä tikissä tää meidän ykkönen. Aivan, ja Hermansson 11 maalia. Aivan tekemistä. Lekkerimäkin 12 pistettä kuitenkin 3.4. kentässä. Heleniuskin tekee tehoja, mutta toi -8 on huolestuttavaa. Me ei saada oikeasti, siis Vinni ykkösveskari alle 90%. Ollaan tämmöisessä tilanteessa. Helenius on lampaiden lammas ollut kyllä. 3 lammasta Heleniuksella näistä playoffeista, mutta kaikki on unohdettu, jos Stanley Cup-finaalissa suoritetaan, eikö niin? Kaikki on auki vielä. New Jersey Devils, Niederberger, Hughes, Donach, Mercer, Surin, Pratt. Ihan ok ykkönen, mutta Huiski on jo 34. Ei oo niinku ihan huippu. Shane Pinto. No on tää kyllä parempi hyökkäys kuin Minnesota, mutta ei tää mikään ihan sairas oo. Luke Hughes ja Nemec on hyvä pakisto. On kyllä niinku itse asiassa aika huippupakisto. Sulla on 292 tossa ykkösparissa. Sulla on Grahn maalis. Okei, on aika tasainen nippu. Aika tasaisen hyvä nippu. Mutta me ollaan voitettu me voitettiin se Anaheim. Se antaa mulle sen motivaatio, että me voidaan voittaa kuka vaan. Anaheimilla, siis President's Trophy voittaa, 117 pistettä runkosarjassa. 3 pistepörssin top 3 ja me voitetaan. Näin. Ottelusarja veikkauksia. Fanit, chatti. Tää on ollut hieno tarina. Stanley Cup-finaali ei se loppu. Saiko GM Tammenpää toisella GM-modella, toisella stintillä putkea Stanley Cup. Edmontonissa se tuli 2 kaudella. Pohjoismailla se on vaikuttanut puolimahdottomalta, mutta tässä me ollaan. Mulla tulee niin kuuma, että mä otan takin pois päältä. Nyt on kaikki keinot käytössä. Ensimmäinen peli. Ja se on Stanley Cup-finaalit kyseessä. Me mennään koko sarja minuutti kerralla. Ei tässä ei mitään eriä skippailla. Ja heti Niederberger. No niin, Vinni, me tarvitaan sultakin elämän parhaat pelit. Ei saa mennä tämmösiä enää, että niinku eka veto sisään. Näitä kävi Minnesotakin vastaan aivan liikaa. Mut meidän hyökkäys, se on koko playoffien parasta. Vaikka Stanley Cup-finaalissa voi olla pieni jännitys, niin mä uskon, että tää joukkue pystyy samaan. Emil Vinni, saman tien pannukakku pöytään. 4 maalia ekaan erään. Toinen erä. Me ollaan pystytty edellisrundeilla voittaa tää game 1. Mä haluaisin pitää sen saman rytmin nyt. Ei jouduta tilanteeseen, missä me ei olla oltu näissä playoffeissa enää. 10 minuuttia jälleen toista erää. Muistakaa, me ollaan koko playoffit pystytty tekemään 4 maalia niin kuin keskimäärin. Tää on tehtävissä vielä, mutta viimeiseen erään mennään. Ei hyvältä näytä. YV. Vielä jos nyt tehtäisiin erä alku, olisi chanssi. Ei tehdä. Okei, Josefson herättelee. 16 minuuttia kellossa. Miten me noustaan joka kerta tässä lopussa. Nyt vielä pelitasoihin. Devilsin jännitteen ja Hyyssi. Heti kun saadaan pientäkin momentumia, niin saman tien omissa soi. 5-3. Maalimäärät omiin on liikaa. Ja New Jersey Devils voittaa ensimmäisen pelin 6-3. Me ollaan ensimmäistä kertaa häviöllä 1-0 näissä playoffeissa. Paha häviö. Mutta ei se yksi häviö vielä. Se ei kerro vielä mitään. Tää on ollut sitkeä joukkue. Devils. Katsotaan, miten Devils on pelannut nämä playoffit. Siellä on Devils 4-1, 4-2, 4-2. Ne ei ole mennyt edes Game 7:eihin. Me ollaan vähän enemmän jouduttu taistelemaan tuolta. Kokko maali. Joo, kyllä. Se on... Kyllä. Kokko menee maaliin seuraava peli. Vinni pelaa näköjään joka 5. peli hyvin tällä hetkellä, niin se ei riitä. Mennään vähän katsoa Devilsin tehoja, niin tiedetään vähän. Teillä on 4 pelaajaa piste per peli. Oliko Fischer tossa äsken? Se oli vaan pienempi overall. Sekin tekee 82 piste per peli. Ei ole Krahnikaan niitten maalissa pelannut mitään ihan tykkiä. No niin, Kokko Aski. Ja mä laitan samalla nyt, että tän nyt muistaa, niin tuon automaattisen maalivahdin vaihdon pois päältä. Nyt ei tule kukaan niinku selittää tänne, tai nyt ei vaihdeta niinku vahingossa toista veskaa maaliin, kun pitäisi olla toinen veskari. Kokko pelasi yhden loistavan pelin. Yhden pelin se on playoffeissa. Se oli se do or die -peli Minnostaan vastaan Game 6. Se pelasi loistavasti. Nyt tarvitaan Kokko samaa. Me ollaan Stanley Cup-finaalissa. Motivaatiopuhe. Ei mitään hätää vielä. Me otetaan Game 2 tästä nyt vieraskentällä voitto. Mä luotan muiden joukkueeseen. Kokko nyt maalissa. Joukkue tekee sen 4 maalia per ilta. Puolustukseen kaikki fokus. Ne maalit tulee automaattisesti tälle joukkueelle.
Oli se sitten Pasi Heino, oli se Elias Pettersson. 4-3-kenttäkin parhaimmillaan noussut esiin. Ehkä just se Konsta Helenius Lundell, näiltä herroilta mä ootan enemmän. 0-0 eka erän jälkeen. Nyt ei näy maaleja sitten. Nyt ei näy maaleja. Toinen erä. Ja Hermansson. Koko playoffit. Meidän playoffien ykkösmaalin tekijä kakkoskentässä. Free agenteista mitä 3-4 millin pahvilla. Siis toi oli aivan luottovoitto toi kaveri. 7 minuuttia kellossa ja Nemekki. 1-1. Nyt on ollut vähän enemmän niinku semmoinen Stanley Cup playoff-mainen peli. 1-1. Vähän tilanteet molempiin suuntiin. Nyt ei semmoista maalielottelua. Ja kolmanteen erä. Peli 1-1. Sarja 1-0 Devilsille. 0-2 on vaikea ruveta voittaa Stanley Cup-finaaleja. Kyllä me tarvitaan tämä voitto nyt. 10 jäljellä. Kuka on se iso pelaaja, joka nousee esiin? Devils on nyt jatkuvasti YV:llä. Onko Pasi Heino? Onko Elias Pettersson? Onko jopa Roope Hintz? Alexander Barkov? 2 minuuttia kellossa. Viimeinen minuutti ja jatkoaika. Kyllä Stanley Cup-finaalissa kaikki tietää, että jatkoajat mennään katsomaan. Ja koko playoffeissahan nämä jatkoajat ollaan menty katsomaan. Pohjoismaat vastaan Devils. Minnesotaa vastaan. Oltiin 2 kertaa jatkoajalla ja voitettiin molemmat. Ja nyt pitää Devilsiäkin vastaan vaan kääntää. Joo, Kokko on ollut hyvä. Nyt sitten kun Kokko päästää yhden, niin hyökkää, ettei ole kuin yhden. Hermansson teki 6 päivästä entry level dealin losiin. Pitää ruveta seuraa miehen uraa näillä näytöillä. Pasi. Mitä keksii Pasi? Pasi heittää syvä. Jys. Donac. Mitä keksii? Pasi Heino, 2 suunnan sentteri, tai nykyään laituri. Puolustaa. Kokko maalis. Upea nähdä Kokkoon. Missä on kiekko? Nyt on, Devils-fanit on kyllä aivan innossa, kun päässyt Stanley Cup-finaaleihin. Ei paljon enää yleisön takaa. Kokko. Josefssonilla. Keskelle vaan, just näin. Keskustan kautta. Avaukset keskelle. Pettersson menettää. Pieni jännitys näkyy Team Pohjoismaissa. Syvä. Jack Hughes on siellä ensimmäisenä. Hughes. Nostaa keskelle. Loistava katko Sandin Pellikalta. Pasi Heino. Heino vasemmalta. Pettersson. Sandin Pellikka. Hyvä Kutikraan torjuu. Miten meillä Toronto-hankinnoista? Kuuntele tänään julkaistiin Parkkilankaan podcasti. Parkkilaaksi tämän päin. Siellä puhuin Torontosta vähän enemmän. Kuka ratkaisee chatti tämän peli? Kakkoskenttä Aski. Helenius Lundell. Ja toi, mikä? Hermansson. Helenius. Hermanssonhan. Mutta siis täytyy sanoa kakkoskentässäkin, että Hermansson on kyllä pystynyt tekemään tässä maaleja. Ei se nyt ihan Hermanssonin ansioon. Että pystyy vähän Lundell ja Helenius pitää paikkoja prätti. Loistava torjunta Kokko. Kamo, tota me tarvittiin. Toi saattaa olla Stanley Cupin voittava torjunta. Anton Lundell vetää ohi kiekosta. Mercer. Loistava podcast. Iso kiitos. Hughes Prattille. Prätti. Se on paitsio. Vitsi mikä torjunta Kokolle. Näittekö nyt? Prätti hakee kämmeneltä ja Kokko venyttää. On se. Mielipide Robertsonin vuoden sopparista. Hyvä diili Dallasille. Että ne sai vuodeksi pidettyä. Eihän niillä ollut rahaa nyt tehdä yhtään isompaa diiliä ilman semmosia isompia moveja. Mä itse asiassa ajattelin, että ne joutuu ehkä luopumaan siitä. Aika jännä, että Robertson ei halunnut nyt laittaa rahoiksi. Kokko! Missä se kiekko on? Baxter. Grief. Selkeästi Robertson tykkää Dallasissa pelata. Hei, nyt on hätä täällä. Nyt fokus tähän peliin. Ei herran jumala. Kokko pitää koko orkesteri pystyssä. Ykköskenttä, ykköspakkipari. Ja sitten laitetaan täältä näin. Aivan jäätäviä torjuu. Kokko kyllä pelaa itsellään ykkösmaalivahin paikkaa näillä otteilla. En tiedä saako Vinni enää mahdollisuutta tämän jälkeen. Siis Devilsillä on 32 laukausta, meillä on 24. Devils on ollut parempi kuin me tässä pelissä. Mutta välillä jääkiekossa pitää voittaa playoffeissa näissä peleissä, missä olet huonompi. Ei, ansaita logiikkaa ei aina osu kohille. Joo, Kokolta ihan jäätävää tekemistä. Robertson fiksusti teki. Kyllä, mutta onhan se riski. Jos tulee joku loukkaantuminen tai huonompi kausi tai mitä ikinä, niin se on aika paljon rahaa heittänyt kanssa hukkaan. Mutta en usko, että tapahtuu. Baxter. Brock. Sandy Pelli. Heino. Pettersson. Mitä keksii Pettersson? Borg. Laidasta. Niko Hischer. Nyt keskustatiivi. Miten tää Devils pääsee koko ajan kävelemään täältä? Apuja sille Kokolle nyt. Meillä on 1 miehen joukkue tällä hetkellä. Otham ampuu. Kilveltä yli.
Raffe, Otham. Missä me ollaan? Missä me ollaan? Mut me syödään se paska, ei se mitään. Syödään paska ja mennään eteenpäin. Niin, ei, kyllä Robertson saa yli 15 milliä ensi vuonna. Ei helvetti. Okei, mutta ei mitään. 0-2, ei voi Kokko ottaa joka kiekkoa. Nyt mä oon kehunut meidän kenttäpelaajia koko playoff-runiin, mutta nyt oli heikkoa tekemistä. Devilsillä oli 15 laukausta enemmän. Meillä on käytännössä pakko voittaa Stanley Cup-finaalipeli, ja toi on niinku se paras, mitä me saadaan. Muuttuuko mikään tähän Game 3? Mä en tiedä. Tää hyökkäys on ollut niin käsittämätön. Sarja on 0-3. Ei kun 0-2. Seuraava on pakko. Seuraava on kyllä pakko voittaa. Tarvitaan siis joka ikinen äijä. Nyt pitää herätä tähän sarjaan. Bring something on the table! Pitää siihen pöydälle tuoda nyt ne isot kivet joka ikisen äijän. Kovac. Niin mikä palopuhe coachin kautta? Täältäkö pystyy pitämään palopuhetta? Valmennus. Ei täällä pysty mitään palopuhetta pitämään. Helenius hereille nyt. No mut siis, haluuks mä muuttaa vielä? Nyt GM tekee päätöksen. Me mennään tää on pakkovoitto nyt, mutta me mennään tää peli vielä. Ilman muutoksia. Mä luotan. Eka peli kotikentällä kuitenkin. Me ollaan oltu hyviä kotona tässä sarjassa. Ensimmäinen erä, minuutti kerralla. Pakkovoitto, come on, ja hermassa saman tien. Me johdetaan 2-0 ollaan 2-0 hävillä tätä ottelusarjaa, Stanley Cup finaali. Niin Pohjoismaiden viimeinen kausi, jos tulitte paikalle. Hyvä. Taas tehtiin se ensimmäinen maali. Tää on hyvä. Tarvitaan se toinen. Samaa maali, mutta se on just vähän. Sen takia sanotaan, että puolustus voittaa mestaruuksia. Vaikka sä kuinka pystyt vaikka ekoilla rundilla, toisella rundeilla tekemään sitä 4-5 maalia, niin sit kun tulee Stanley Cup finaali, palms get sweaty. Knees are weak, arms are heavy. Rupee jännittää jengiä. Ei samanlaisia kiekkoon repus, niin puolustus, maalivahtipeli ratkaisee enemmän. Mut 10 jäljellä. Kysykää vaikka Conor McDavidilta. Mut 2-0. Tää oli hyvä nyt. Hyvä, etten tehnyt isompia muutoksia. Tällä hetkellä loistava. Laukaukset on ollut tasainen peli. Me ollaan saatu parempaa maalivahtipeliä, ollaan isketty paikoista. YV vielä. Mut 2 maalin johto vikaa erä. Mikään ei oo turvassa. YV Devilsille. 10 jäljellä, 2 maalin johto. Just näin. Kamo. Ollaanko ottelusarjassa takas mukana? 5, 4, 3. Tosta ei Devils enää nouse. 2 minuuttia, viimeinen minuutti. Ja Brätti 40 sekkaa aina loppuun, mutta ei enää toista. Ja Niklas Kokko 37 torjuntaa 1 sisään. Pohjoismaat voittaa 2-1. Me ollaan vähän nyt perässä pelillisesti, ainakin laukausmääriltä. Mutta toi oli pakkovoitto tässä ottelusarjassa. Noniin. Oliko mikä Barkov loukkaantunut? Näinkö mä muuten ihan oikein? Kokko kärrää, Kokko on ollut kyllä älytä. Okei, Barkovilla on sairaalan laukku. Joku muuten kysyi Barkovin tehoja näissä playoffeissa. Mutta siis Barkov neloskentän roolissa, niin eihän se 6 syöttöpistet. Se on ollut se neloskentäsentteri. Tehnyt siellä mitä on pystynyt. Nelosessa. Lundell on itse asiassa huonontunut overallissa. Konsta. Petterssonkin on tullut alaspäin. Vanhanen. Kyllä tää joukkoja voi olla Stanley Cup voittaa, kunhan kaikki nyt menee niinku elokuvissa. Mutta Broberg ja Hakansson on väärinpäin. Terve! Broberg pystyy pelaamaan oikeita, mutta Hakansson ei. Hei, täällä on ollut virhe muuten pakistossa. Kuinka paljon toi on maksanut? Jumalauta. Devils viimeiset 10 peli 9 ja 1. Jep, Devils on ollut kuuma. Mutta toi on niinku runkosarjan viimeiset 10. Nyt kannattaisi vaihtaa Pasin numero, ettei joukkue sula täysin. Älkää tulko nyt tämmöisillä yhtään vittuilemaan tässä tilanteessa. Nyt ei GM naurat. Minuutti kerralla. Pohjoismaat vastaan Devils. Edelleen New Jersey Devils. Johtaa 2-1 Stanley Cup-finaaleja. Mutta johtaako kauan? Elias Pettersson ja ottelu ensimmäinen. Ja Anton Lundell, heräähän se kakkoskenttään. Ai, mikä maali! Mut surin. Mikään ei tule helpolla. Heti kun tehtiin 2, niin Devils pääsee taas maalin päähän. Kyllä meidät laitetaan hikoille ihan tasarjan loppuun asti. Haiseeko jopa vähän Game 7 ja Brätti? 2-0 johetaan ekas erässä. Siis Stanley Cup-finaaleissa, jos sä joat 2-0 ekan 6 minuutin jälkeen, et sä vaan voi mennä erätauolle 2-2 tilanteessa. YV meillä. Nyt kun tulee semmonen peli, mitä on ollut noin edelliset rundit, että maalihanat on auki ja Brätti.
9 minuuttia. Ei jumalauta. Ei koko paras peli. Ikävään paikkaa. Meneekö Davis 3-1 tässä ottelusarjassa? Johto viimeinen erä. Taistelkaa, raastakaa. Viimeinen erä, come on. Me ollaan noustu tässä näissä playoffeissa 2 maalin takaa 3. erässä. Ja me noustaan nytkin. Anton Lundell alivoimalla. No niin, ja suri. 5 maalia jälleen kerran omiin. Sandi Pellikka. Hetkinen, ja Anton Lundell! Illan toinen. Mitä tekee Lundell 3. erässä? 2 minuuttia. Mikä comebacki? Paljon me oltiin häviöllä tätä peliä. 5-3 noustaan 20 minuuttia. Nyt oli aivan käsittämätön. Terve, Mika. Tuli ihan puskista. Mä en ole edes valmis tähän. Hei, come on. Nyt jatkoilla me ollaan oltu loistavia tässä ottelusarjassa. It is. Tai näissä playoffeissa. Eka peli hävittiin jatkoajalla, mutta nyt me otetaan tästä. Ei kun game 2. Nyt game 4. Sarja 2-2. Oliko Lundell hattutemppu? Sieltä herä. Missä modet? Mitä täällä on laitettu? En mä edes halua tietää. Ei mitä Jotkut teistä niinku ihan sekaisin. Välillä niinku mietityttää oikeesti. Noniin. Jaa, tapellaanko täällä? Hetkinen. Lukas... Mitä? Saatiinko me jäähy tästä? Tuomari! Anna kakku, anna sakkoa, saatana. Ei kun tuli molemmin, no mä mietin, tuliks vihulle? Ei kun molemmin, okei, pelataanko 4-4, ei mitään, taidolle on tilaa nyt. Pasi Heino. Ja Konsta, Pasi ja Konsta. Olisiko Konsta, joka ratkaisi tämän peli? Nyt on tilaa kentällä ratkaista. 4v4, Josefsson, Konsta Helenius, Pasi Heino. Pasi Heino keskeltä, Sandi Pellikka, Konsta Helenius, Pasi Heino! Mikä paikka, tota parempaa paikkaa ei paljon jatkoajalla voi saada. Pellikka taistelee. Niin loukkaantui 4-3. No siellä se 4-3 tulee, ei näköjään loukkaantunut, hyvä torjunta Kokolta. Heino. Mitä keksii Pasi? Pasi laittaa Konstalle. Konsta. Oikein, yrittää leikkaa sisään, ei onnistu. Lykyys loukkaantui. Ei se kauhean pahasti ole loukkaantunut ainakaan, kun se on kentällä. Mulla meni siis ihan ohi. Ilmeisesti se tappelu tuli siitä, että just joku loukkaantui. Heino. Raymondi. Mä halusin tässä vaihtaa, mutta nyt on 3-2, niin ei kehtaa. Raymondi menettää. Se 4-4 ei kestänyt pitkään. Edvinsson. Toinen puoli. Piiparinen. Keskelle. Mitä keksii Piiparinen? Ei ainakaan maaliin. Donaci. Vasemmat sisään. Hakee keskelle. Piiparinen. Loistava kakko Piipariselta. Mitä keksii? Piiparinen ollut siis yli puolet tästä franchisesta meidän joukkueesta. Ollut vähän näkymätön aina. Mutta nyt olisi aika ottaa itsensä pois sieltä näkymättömien kirjoista. Niederbecker. Nemek. Tää on ikävä vaarallinen jotenkin tää Devies, kun me tullaan kattoo näitä matseja. Nyt oli Piiparista hyvä puolustus. Nyt laitetaan kenttiin. Kakkosketju. Nyt ei vaan saa menettää Reimut sitä kiekkoa. Lähteekö pikku jalkamiinalla? Oho. Mä tykkään kyllä, että lähdetään kokeilemaan. Hermansson lähtee kokeilemaan ja Graan torjuu. No niin, kakkoskenttä. Onko Anton Lundell illan 4. maali? Anton Lundell 5 maalia näissä playoffeissa, 3 tähän peliin. Kakkoskenttä. Lundell herää niinku ihan yhtäkkiä Hermansson. Graan torjuu. Painettavaa. Kamo Hermansson, sä saat sen kiekon pois. Loistava. Anton Lundell. Konsta Helenius herääkö? Graan. Hei, nyt me ollaan hyvin pelin päällä. Devilsillä on vähän paskat housut. Meillä on 40 vetoa, Devilsillä 30. Me ollaan oltu parempi tässä pelissä. Me ollaan... Loistava blokki. Me ollaan kuitenkin voitettu, hei. Tehtiin 3. 3 maalia. Meillä on momentum tässä selkeästi. Hermansson. Lähteekö kokeile? 3 metriä yli. Brätti. Meidän vasemmat sisään. Keskusta kiinni, just näin. Sandi Pellikka tietää, että keskelle ei saa päästä. Kokko, maltti. Nyt oli Kokolla vähän vaikea tuon torjunnan kanssa, mutta kiekko jää. Kyllä vähän Kokkoonkin menee katseet nyt, että ei ole ollut vakuuttavaa tekemistä kyllä tässä pelissä. Ei niinku millään tavalla. 5 maalia, 30 vetoa. Siis taas niinku 5 maalilla sun pitää voittaa sitä. Eli finaali loistava torjunta Kokko. Mutta ei, ihan sama, kunhan sä oot voittava veskari. Ja silloin väliä, jos menee välillä vähän enemmän kaappeja, kunhan sä voitat niitä pelejä. Siitähän tästä lajissa pelataan. Ja missään tilanteessa voitto ei ole tärkeämpi kuin Stanley Cup-finaaleissa.
Viiva, nyt me hävitään ikävästi. Kolmas. Käy tuuri. Riffi Ohtman. New Jersey Devils 3-1 ottelusarjasi johtoon. Se on muuten sillä lailla, että pojat me hävitään tää peli. Tää olisi pitänyt voittaa. Me noustaan 2 maalin takaa 2 kertaa 3. erässä. 6-5 jatko. Me ollaan molemmat pelit. Nyt kääntyy nämä tiukat pelit vihulle. Meidän pitää voittaa 3 peliä putkeen Pohjoismaille, että me voitaan Stanley Cup. Tai muuten tääkin franchise loppuu ilman Stanley Cup. NHL 26 viimeinen ja Ruotsin pelipaita ostoon. Emil Vinni maaliin. Mä laitan Vinnin nyt maaliin. Vinni on ollut meidän ykkösveskari koko kauden. Me kaadutaan Vinnin kanssa, jos kaadutaan. Mä en muuta mitään. Eihän tässä nyt niinku, mitä tässä nyt muuttaisi? Miten tää Piiparinen? Piiparinen on -1. Mä laitan Bröberin 2. Mä teen yhden muutoksen. Piiparinen on muutenkin ollut vähän näkymätön koko aika. Mä laitan Piiparisen tohon. Noniin. Jes. Helenius sinne alaketjuihin. Hei, chatti. Me tehtiin 5 maalia. Kolmoskenttä teki 3 maalia. Nyt ei muutu mikään. Noniin. Kuka uskoo? Anaheimia vastaan noustiin 2-3 tappioasemasta. Wildia vastaan noustiin 2-3 tappioasemasta. Niin me noustaan Devilsia vastaan 3-1 tappioasemasta. Joka ikinen äijä nyt! Minuutti kerralla. Tarvitaan se ensimmäinen. Voilattiin Pohjoismaiden viimeinen peli. YV. Mut ei oo. Täysluotto. Tullaan vielä. Perkele Salmoni. Ja YV Devils. Noniin. Onko siinä? 3-0. Juu, tämmönen pannukakku sitten. Ei jumalauta. Oliko farssi laittaa Vinnikin maaliin sitten toisaalta? No, se on helppo jossitella. Se oli siinä. Ei tuu Stanley Cupia Team Pohjoismaille siis. Älä viittii. 7-1. 7-1. Eikö teillä ole niinku vähän itsekunnioitusta nyt? Ai herra jumala. Ei tää kyllä... Kaksi peliä Stanley Cup-finaalissa hävitään jatkoajalla. Ai että mikä pettymys. Ai että mikä pettymys. No, katsotaan vielä nämä kaikki franchisein lopputilastot tähän loppuun ja kauden palkinnot ja nää. Finaaleihin päästiin. Olisiko kannattanut laittaa Helenius alaketjuihin? Kakkoskenttä teki 3 maalia viime pelissä. En mä niinku... Noilla me mentiin. En mä tiedä, oliko se turha sit laittaa se Bröber takas sinne oikealle. Ei se nyt siitä nyt voinut olla kiinni. Hermassa. Vinni aloittaminen Game 7 tässä pelissä oli virhe, mutta jos mehän pitää 7-1, niin ei tää nyt veskan piikkiin meidän pelkästään. Jotenkin joukkue pelasi huonoimman playoff-kierroksen finaaleissa. Näin vaan kävi. Konsta Helenius. Ja 3-4 sulla. Voi boys. Joukkueella oli bensa loppu. Niin. Me jouduttiin taistelemaan 2 Game 7 ekalla ja 3. rundilla ja Devils käveli vähän helpommin tänne finaaleihin. Oli kyllä kova tää Devils. Mut ei sekään paperilla nyt niinku mitenkään mahdoton missään nimessä ollut. Runkosarjassa saman verran voittoa kuin meillä. Tässä oli mahdollisuus, 2 peliä hävittiin kuitenkin siis jatkoajalla. Miten nekin olisi voinut kääntää tätä sarjaa. Donets voittaa Conn Smythe Trophy. Voi. No. Käynnistä peli uudelleen niin tallella. Toi olisi hyvä. Katsotaanko nyt kun Devils nostaa kannun. Ei Jeesus.
Surullista. Nyt mä menen kattoo. Mistä mä saan Ruotsin pelipaidan itselleni? Ruotsin pelipaita. Sweden hockey jersey. Mulla on ruotsalainen kaveri. Sehän voi muuten varmaan tuoda meikälle Ruotsista. Sehän on muuten hyvä. Kato, täällä on. Ai, mulla on pakko näyttää teille. Oh my god. Hei, mitä mieltä tästä franchise-modesta? Mua harmittaa se nyt niinku oikeesti, että mun mielestä tää joukkue, tää piti aikaisemmilla kausilla olla yhtä hyvä kuin se oli nyt. Mä en tiedä mikä se, me ei saatu tätä jengiä vaan klikkaamaan. Tää oli paperilla niinku ajoittain jopa parempi. Pesonen ulos. Täällä on tyhjennysmyynnissä 116 € NHL Shopissa 5 2016 Hockey Replica Jersey. Onks tää niinku onks tää olympiapaita? Mut onpa tylsä, jos ei nimeä selässä. Virallisesti lisensoitu. Mutta toi on kyllä virallinen paita. Kyllä suoraan Ruotsin lätkäliiton sivuilta. Kyllä. Te voitte laittaa sitten kommenteissa, kenen Ruotsi-paidan mun pitää ostaa. Mä luulen, että te näette sitten unelmavlogissa, minkä paidan mä oon ottanut. Ja tosiaan seuraavassa franchisessa, niin se sitten komeilee tossa taustalla, niin aika näyttävästi sitten koko seuraava franchise. Ja hei, kiitos paljon kans NHL 26 liveistä ylipäätään. Tää tuli siis olemaan viimeinen julkinen live ja ei mitään. Vähän nyt, jos puhutaan koko NHL 27 niin kuin GM Tammenpään osalta, franchiseen osalta, niin ollut heikko. Stanley Cup Edmontonilla, Stanley Cup Dallasilla. Onko siinä Stanley Cupit? Ei tainnut olla. Ottavalla pettymys. Oi että kun ne Ottavan viimeiset kaudet. Anaheimilla totaalinen sydänsuru. Pohjoismailla. Vähän, ihan ok fiilisiä vikasta kaudesta, mutta olihan tääkin sydänsuru. Pittsburgh Penguins. No niillä me voitettiin. 3 kannua GM Tammenpää sai NHL 26 franchisessa. Ei yhdelläkään joukkueella 2. Joo, mennään kattoo record bookit. Huhhuh. Kyllä tässä näkee, että GML ei riitä. Ei. Pitääkö, NHL 27, niin pitääkö filosofia muuttua? Filosofia joukkueen rakentamiseen pitää muuttua. Sä oot saman verran kannui kuin Crosby, kyllä, mutta vuosiakin oli vähän enemmän. Okei, tämän kauden palkinnot. Voitteko meidän pelaajat mitään palkintoja? Tosiaan, no mut hei, ainakin me pudotettiin President's Trophy-voittaja ekalla kierroksella. Se oli oikeasti aika siistiä. Ja voitettiin läntinen konferenssi, se nyt ei kauheasti lohduta sitten. Makari jälleen kerran Norris, Leo Carson, Lady Bing, Calder Hörnqvist. Vitsi tuo Hörnqvistin heitto tuonne Anaheimiin oli kyllä mielenkiintoinen. Vesna Kossalle. Katsotaan. Selke Aho, okei, sytyn. CB Aho. Ted Lindsey Carson, Maurice Richard. Joo, ei tullut. Okei, mistä mä näen nyt record bookit? Kertokaa mulle. Mä en oo mun mielestä yleensä kattonut oikein noita. Pettersson 30 pistettä playoffeissa, aivan tykki. Raymond Pasi oli hyvä, teki isoja maaleja. Hermansson 13 maalia, aivan tykki. Sandi Pellikka teki isoja maaleja. Nyt oikeasti äijät. Helenius -8, mutta teki sekin 15 pistettä. Perkele! Liikaa miinusta. Seuraavassa Franchise-livessä te näette uuden Erik Tammenpää selostaja-videon, lupaan sen. Oho, joo, iso kiitos 5 €. Joo, sulla on NR27 asti aikaa. Mä voin samaa sanoa, että seuraava franchise. Ja hei, kertokaa mulle kanssa, miten te haluatte näitä franchiseja, että näitä kehitetään sitten tuleville vuosille. Kertokaa ihmeessä, tai niinku ensi vuodelle. Ainakin mä ajattelin, että toi ensimmäinen franchise tulee 27 sulle ilman sääntöjä kokonaan. Yritetään niinku, mä menen San Joseen, San Joseen on kysytty tosi moni, ja yritetään San Josella voittaa. Jos San Joseella saisi semmoisen dynastian, San Joseen pitäisi olla yksi helpommista joukkueesta, se on silleen mielenkiintoinen. Niillä pitäisi pystyä voittaa noita matseja, katsotaan maalivahit. Enemmän voittoja, no se. Niin, en mä tiedä, toi Vinnin laittaminen viimeiseenkin peliin, kun katsoo tilastoja, niin ehkä se oli niin. Mut mä otan GM vastuulle sen, jos ja kun ehkä se oli virhe. Se on siellä vikalla sivulla valikossa. Vikalla sivulla, tilastokeskus, täällä vai? Eikä se täällä ole? GM-potkut käyttöön, no sekin on semmonen, mitä voidaan jossain vaiheessa. Detroit voisi olla mielenkiintoinen. Joo, kyllä sekin on yksi, mikä on mielessä. Mutta San Jose tulee olemaan ensimmäinen. Sitä on kysytty niin paljon jo pitkään, niin se tulee. Sitten sen jälkeen varmaan laitetaan äänestykseen taas. Harmi, että tänään livet loppuu. Joo, mutta se on hyvä katsoa, että teilläkin. Se on hyvä, että tulee vähän breikkiä. Ei makia liikaa mahan taida. Tässä on 11 kuukautta vuodesta kuitenkin livetetty aika lailla. Ja videoita siis tulee vielä.
Videoita tulee ihan normaalisti uuteen NRiin asti. Tässä on aika montakin videoa tulos vielä, mutta livestä otetaan pikku breikki. Hei, mä en nyt, toi record book, mistä te puhutte, niin mä en niinku tiedä, missä se on. Sun pitää simuloida kesäkaudella. Okei. Tää on sit yleensä kai ollut semmonen juttu, mitä mä en oo tehnyt. En ainakaan muista tehneen, ehkä mä oon jossain vaiheessa tehnyt. Mulla on kultakalla muisti, niin antakaa anteeksi, jos on väärässä. Hei, miksi tää ei toimi? Päivällä eteenpäin. Ihan laginen. Tuleeko vielä F1-kontsa? Juu, F1-kontsaakin tulee just kesällä. Tää tässä vielä. Ennen uutta NRiä. Helsinki Northern Lights Part 2. Mä en pysty simuloida hei eteenpäin, boys. Olis kyllä kiva Ja tosiaan NRS GM Connected, Online GM Connected, sekin tulee olemaan. Se tulee olemaan jotain ihan uutta. Se tulee olemaan erilainen, kun sinne simuloida pelejä, pelataan muita ihmispelaajia vastaan, mutta siitäkin saadaan kyllä kontsat. Franchise-tila loppu, niin ei voi simuloida enää mitään. Okei, no siis mulla ei tässä ole mitään nyt. Se franchise loppu. Niin, okei. No mut joo, olisiko se pitänyt aikaisemmin katsoa sitten? No, ei mitään, tällä mennä. Ei nyt nähdä record bookseja, mitä kaikkea siellä oli. Kuka oli seuran legenda? Kelläköhän oli eniten pisteitä? Onko se Pettersson? Pettersson tai Kovanakki? No on kyllä ihan mielenkiintoisia. Ois ollut aikaisemmin. Okei, mä otan ite tosta L:n sitten haltuun. Hei, kiitos äijät NHL27. Tosiaan videoiden puolella näette mua täällä Eki Pelaa-kanavalla ja podcasteja tuon Parkkilan kanssa. Niin mä en häviä mihinkään, somessa löytyy näin. Mutta livestä nyt tosiaan kuukauden breikki, uusi NRi tulee sitten syyskuun alussa. Niin ollaan latautuneet siihen ja mietin kanssa vähän sisältösuunnitelmia tässä tämän kuun lopussa elokuun alussa, niin ihan sama mitä haluatte ensi vuodelta. Jos olette tykännyt tänä vuonna jostain konsertista, jos ette ole tykännyt jostain, kertokaa kaikki. Sen mä sanon jo nyt, että ne koosteet tekee comebackin. Siitä mä oon aika varma. Mä nyt yritän alusta asti suunnitella mun vuoden sillä, että mä pystyn tekemään niitä koosteita liveistä, koska mä tiedän, että niitäkin moni haluaa. Mut hei, kiitos teille kaikille. Loistava live, vaikkei Stanley Cupia tullutkaan. Mutta se nyt ei ole teille mitään uutta. Mä laitan tästä Ruotsin pelipaida jollain tavalla nyt tavalla tai toisella tilaukseen. Mun pitää nyt vähän itse tutkia noita. Erik Karlssonin paita kiinnostaisi, mutta tuutte kyllä näkemään sitten, mikä tuolta tulee bongattua. Koska tässä franchisessa onnistuttiin, epäonnistuttiin. Hei, kiitos teille, ootte mahtavia. Ja ei muuta kuin seuraava kerta. Kiitti ja moro.